Eli alkuun tähän yhteistyökumppani asiat. Tässä jaksossa on yhteistyökumppanina V-Customs ja Ylisähkö. Mitäs tää V-Customs, se luo sulla tuossa linja-auton keulassa, mitä tuo V-Customs tekee? Vaaranmaa V-Customs, sehän tekee hyötyä neuvoihin niin kuin jatko-ohjaamoja, sprinttereihin pääasiassa toki, ja tota, niin sitten näitä koriste, mitä meidän pussin keulaskin on näitä. On ne rosterijuttuja. Rosteriputkia, joo. Koriste, millä nimellä nyt noita kutsuu, kyllä. Koristeputki. Onko tuo V-Customs sellainen, että sä voit tilata sieltä ihan niin kuin, vaikka jos joku yksityinen ihminen haluaa rinteriin tai Ransit Lektikahan sisustan, niin voiko sieltä tilata? Totta kai joo, et ehdottomasti, että oli sitten transiitti tai sprinteri tai rafteri, niin jatko-ohjaa, mutta hoituu V-Customsilla. Sinne yhteyttä siis. Sitten Ylisähkö, se on tuota, niin munkin auton tuota, niin teippausta koristanut, niin mihin se Ylisähkö toimii ja tuota, mikäs se on se firma? Ylisähkö toimii sähköistäjänä täällä Seinäjoella, ja tekehän Petri tuonne nyt oikeastaan mihin vaan. Joo. Kittilään myöten ollut hommissa, toki mä en tiedä nyt onko se, minkä takia se siellä Kittilässä, onko se ollut työ, ainakin se on sanonut, että se menee työreissuun, mutta sähköhommia joo, niin kuin nyt nimestä voi päätellä, että tota, Petri on meillekin, on tässä tiimissä mukana ja Ylisähkö tuota, niin munkin autos koristaa sitä, niin, tuota, niin sähköhommia laidasta laitaan. Ja onnistuu korin tekeminenkin, mä kattonut videota, se painaa kuin lautapää härkä tuo. No ehkä mä luulen, että se on sähköhommissa parempi. Terveiset Petrille. Terveiset Petrille vaan, joo. Ja muuten tässä tuota, podcastissa on Ideapark Seinäjoki kumppanina. Siellä säkin oot pöristellyt monta kisaa tuossa parkkipaikalla. Ja tuota, muutenhan Ideapark on tällainen sadankaupan liikekeskus, mikä nyt on Pohjanmaalla kaikista tuota, suuriin. Ja tuota, tässä meidän toiminnassa on ollut kyllä mukana. Että kiitos kyllä. Myös sinne. Kiitos sinne. Ei muuta kuin jakson pari. Se oli siinä. Ei mitään. Ei kai siinä. Ei muuta kuin tervetuloa Missä Vika podcastiin, Juha Pöytälaakso. Täällä kiitos. Täällä on tosiaan J. Koskinenkin saapunut paikalle. On tullut. Yllättävän hyvin sajoon tuli tällä kertaa. Joo, tulin etupeltoon vähän niin kuin tuolla pyörimään. Joo. Miten menee? No mitäs tässä autoa tehdessä? Joo, meillä oli siinä kovaa speksaamista, vähän E92, meillä vähän samanlaista projektia on siinä ja tuota niin sellaista. Mistäs me tänään jutellaan? Mitä te haluatte, että jutellaan? Ei mulle yhtään väliä. Moneskos koritaan on sulle nyt sitten? Niin kuin E92 vai? Niin, E92. Näitä sä oot tehnyt niin. Onko tää nyt sitten neljäs. Miksi lähdit nyt taas tekemään E92 eikä F22? F22 on se hieno korimalli ja kyllä mä sitä on jossain kohtaa vähän miettinyt, mutta ehkä mä koen sen niin, että mulla ja meillä on niinku aika hyvä kokemus näistä ja tietää kuinka tehdään ja on paljon osia ja sitä sen takia oikeastaan saa. Että. Et niin sanotusti kokenut tarpeelliseksi, että pitää ruveta. En kokenut tarpeelliseksi, että ei oli F22 tai E92, niin se ei korista jäkkiissä pärjääminen. Joo. Niin, ja on valmiiksi ja kaikki säädöt. Sä tiedät, että uuteen jonkin F22 pitää hieroa ne säädöt ja kaikki uudestaan, niin yksi kausi menee helposti siinä. Se, joo, kyllä, jos ei ne sattuisi natsaamaan. Niin, plus sitten, että mä, vaikka se rupeaa olemaan vähän sillä lailla nähty, niin mä tykkään tuosta korimallista. Mm. Joo. Ei istuu käteen. Jotenkuten. Joo. Minkälaisia muutoksia tähän nyt autohon tulee, jos vedetään vaikka tuota sun vanhaa autoa? No, ei paljon nyt mitään isompia, että lähinnä nyt ehkä yritetään saada sitä vähän kevyemmäksi ja sitten tiettyjä semmosia, mitenkä sen sanois, tiettyjä pieniä asioita, joo. Mutta niin kuin vähän niin kuin eri lailla, mitä on niin kuin nyt hoksannut taas, että toi vois olla tällä lailla ja se voisi olla parempi, mutta kyllä oikeastaan nyt, no se eka, mikä silloin tehtiin, niin se nyt oli eka. Joo. Että ei siitä nyt varmaan sen enempää, mutta joo, tota. Joo. Aina pitää ensimmäinenkin tehdä. Niin, kyllä. Ja sitten tota, oikeastaan nyt se toinen jo, ja varsinkin sitten mikä meni sulle,
Ja nyt vielä toi, niin kyllä niin kuin se, mikä sulle meni ja toi, niin kuin rupeaa olemaan jo niin kuin, että hyvin samanlainen tulee tästäkin. Että. Kaava on olemassa siitä, on turha muuttaa mihinkään. Voiko sä vähän avata jotakin nyanssia, että mitä tuossa nyt niin kuin muuttuu? Sellaisia pieniä juttuja. Koska kyllähän siinä nyt joku syy on kumminkin, että sä teet uuden, vaikka sä kova tubettaja ootkin ja saat hyvää kontsaa siitä väännettyä, niin kyllä siinä jotakin muutakin on. Että. Mitähän mä nyt heittäisin esimerkiksi? Kevyempiä niin kuin osia. En puhu nyt mistään hiilikuituosista, mutta ja kaikkia niin kuin kiinnikkeitä ja tällaisia just, että niin kuin saadaan kevyemmäksi. Plus sitten, no se nyt on ihan täysin auki vielä, mutta kun mulla on ollut ajatuksena vuokra-auto. Okei, okay, joo. Vuokra-auto. Et sä vuokraisit autua jollekin vai? Joo. Tai lähinnä voin mä nyt vuokrata vaikka sulle, jos sulla on vaikka oma särkyy ja haluat mennä vaikka SM:n ajaa, mutta niin kuin sekin onnistuisi, mutta tota niin, semmoinen niin kuin aloittelijoille pääasiassa. Okei. Okay. On ollut jo kauan aikaa ajatuksena ja sitten tästä alun perin vuosi puolitoista sitten, kun mä hommasin ton kopan, niin oli niin kuin ajatus, että tuosta tehdään se auto, mutta nyt kun tässä nyt aina lennosta muuttuu jutut ja näin, niin rupesin miettimään nyt, kun mä nyt vielä ensi kauden täysillä ajan, niin miksi mä tekisin NS itselle niin kuin tuli uutta. Joo. Ja sitten tekisin, jos ei mene kaupan toi vanha, niin siitä sitten sitä vuokra-autoa, mitä nyt sitten voi, ei ole niin nuuka. Ja niin, vaikka sekin on totta kai onhan se niin kuin hyvä siihenkin, mutta niin kuin, että saa itse nyt sitten niin kuin omaan ajoon niin sanotusti uuden. Joo. Onko siinä myös sitten se, että sä oot vähän niinku kilvanajan lisäksi vähän myös niinku auton rakentaja, että sä tykkäät näitä uusata täällä? Joo, en mä tiedä. Ennemmin mä täällä oon kuin kotona sohvalla. Mut välillä toki sielläkin, mutta tota niin, kyllä jotain pitää touhata. Joo. Ja kyllähän nää niinku näköjään se vuorosta toiseen vetää puoleensa. Että. Kyllä. Oikein. Sä vähän aukaasit kotioloja siinä, niin minkälaista teillä on niin kuin arki Krissen kanssa, kun molemmat niin kuin ajaa aktiivisesti ja teidän aika lailla elämä kumminkin pyörii tämän motorsportin ympärillä, niin minkälaista teidän arki on? No, ehkä ajolinjan hieromista. No ei se nyt ihan pelkästään sitä ole, mutta kyllähän se ei ehkä ole ihan välttämättä, vaikka voisi ajatella, niin ihan paras lähtökohta, että niin pariskuntaa tai jotain molemmat. Molemmat kilpaa ja varsinkin samaa lajia, mutta tota, kyllä nyt sitten kotona, no en mä tiedä onko päivää, ettei jollain lailla tulisi laji puheeksi tai joku, ettei ei sellaista päivää ole. Mutta kyllä meillä ihan normaalia arkia on ja joka toinen viikko on sitten lapset siinä pyörimässä mukana. Joo. Että mukavasti menee. Kyllä näin voisi sanoa. Joo. Hyvin yhteensovitettu homma siinä. Kyllä. Kyllä. Tässäkö meidän vähän niin kuin mennä aiheisiin, mistä me halutaan tänään puhua, että tosiaan 10 mitallin mies ja 07 on lähtenyt ajamaan riftingiä, niin mä vähän halusin sitä lähteä, että voidaanko puhua vähän niin kuin E30, ja te olitte heti molemmat, että no. Mutta niin. Voitaisiin nyt vähän silti puhua niistä E30-ajoista, että karttingia ajoit silloin nuorempana ja perheessä on ollut niin kuin moottoriurheilu läsnä ja sun porukat on ajanut vähän rallia ja tällaista, miten tämä riftingi niinku tuli ja mistä tuli niinku sellaisia vaikutteita, että sä lähdit luisua ajamaan? Mä oon kyllä varmaan johonkin joskus sanonut, kun oon muistanut, mutta tässä vuodet vieriin, niin kuinka se nyt sitten olikaan, mutta kyllä mä niinku sen muistan. Se on ollut se 07, oli Sikkilän Tero, Pakkalenin Petri, sitten oli Kuortaneen poikia sun muita, niin Jurvaan mentiin. Terolla oli tosi E30 kanssa ja mulla oli se ja mentiin vähän niin kuin, kyllähän toi luisuttelu ja tuo nyt on niin kuin ollut niin kuin, kun on mökkitiellä porukoiden autolla, niin ainahan on pitänyt käsijarrulla ja oli etuveto tai mikä veto vaan. Että kyllä se niin kuin on niin kuin jäänyt, että luisus. Se on kivaa hommaa. Niin. Minkä ikäinen kaveri sä olit silloin?
Niin, koska... Silloin 07. 07. Mä oon ollut alaikäinen. Enko? En minä laske. En minä tiedä, minkä ikäinen sä oot, niin mä ainakaan osaa sanoa. No 27 nyt. Niin. Oot sä ollut täysikäinen silloin? Oon mä varmaan nipin napin ollut, joo. Koska silloin, kun sitä E30 tehtiin, niin silloin mä en vielä ollut täysikäinen. Mm. Mutta kumminkin niissä vähän niin kuin siellä alueella, että pian saa kortin. Ja... Joo, kyllä. Ja siis totta kai ehdottomasti mulla oli heti niin kuin jo nuorena, että kadulla ei pelleillä, että mennään radalle. Totta kai, joo. Tie ei maistunut nisulta yhtään. Ei. Joten sä hait sitten ratkaisun, että sä lähdit ajamaan niin kuin sinne radalle. Suoraan, heti ensimmäinen. Joo, kyllä. Ja siitä lähti sitten rifting. Joo, siellä sitten. Kyllä sä tiedät sen Jurvan, se, tiedän mä. Se hevo. Onneksi mä en henkilökohtaisesti en tykkää riftingin käytössä sitä radasta enää yhtään, mutta silloin se oli. Kun ei tarvinnut kuin se yksi tai kaksi mutkaa, niin se oli kiva. Yksi tai kaksi mutkaa. Joo, sieltä 07 mentiin sinne ja sieltä se jäi niinku päälle. Ja mun mielestä oli 07 jo sitten, kun mä ajoin ekan kisan Alastarossa, Extreme Drift Challenge. Joo. Oli siellä paljon osallistujia. Ethän sen muista, mutta about tiedolla. Paljonko niinku tuollaisessa kisassa oli silloin ajajia? Silloin nyt oli näitä eläkeläisiä nykyään, ketä kaikkia niitä nyt oli. Ja en mä nyt muista, mutta siis kyllä siellä nyt jonkun sortin kaavio saatiin aikaiseksi. Joo. Ja oliko jopa edes, kuule, vitsi kun mulla voi vähän muisti prakatakin, mutta oliko siinä pari ajoa silloin. Nimenomaan, niin, että... Pisteistä niin jatkohon, vähän niin kuin Pro Street. Joo, se taisi olla alkuun niin, että niin periaatteessa oli lajittelu. Niin. Ja sitten NS se pari ajo kaaviovaihe, että ajettiin yksitellään ja arvosteltiin ja toinen tipahti. Okei. Niin se pisteitettiin se kaikki niin. yksilöverot aina. Joo, kyllä. Ja se oli se alemman sarjan juttu oli sellaista. Se oli niinku striitti ja vielä oli siihen aikaan oli itse asiassa varmaan pro striittikin. Ja sitten vasta pro on se, kun on ollut pari ajoa, mitä voi yläheittääkin vähän niinku pari ajon tyylistä. Joo. Niin. Se on ollut sitä varmaan aikaa sitten, että se suoraan varmaan siihen prohon olisi vaan hypännyt, että se on ollut striittiä tai pro-striittiä. En. Kyllähän se, onko mä nyt, olisiko ollut 10 vuosi ehkä sitten niin kuin eka pro-kausi. Ja ei 30 vielä. 10-näkin vielä silloin, joo. Minkälainen peli? Se oli jollakin M20 silloin ja niin. Se oli eka, oli kuule, M20, oli ainakin se 07, en muista, oliko sen seuraavankin vielä, mutta sitten sinne tuli tämä niin sanotusti legendaarinen M50. Joo. Ja oliko se silloin, kun sä rakensit sen auton, niin kun sä rakensit sen niin kuin ensi kadulle ja se oli ihan katuva auto, mitä sä lähdit kilpailemaan silloin 07, vai ajateltiinko siinä jo jotakin... alusta juttuja, että renkaat vähän kääntyy enemmän kumminkin, että... Ei ollut silloin vielä muistaakseni mitään rengaskääntyvyysasioita silloin, että se oli kilpipeli. Ja se oli alkuperäinen MT2, vielä ihan hyvä kuntoinen tänä päivänä kun ajattelee, niin olisi ehkä voinut tehdä jostain muustakin, mutta se nyt siihen sitten tehtiin. Ja kun sillä ajettiin ne muutama vuosi, niin kyllä sitten joka talvi niin kuin enemmän... Sitten tehtiin kilpa-autoksi enemmän. Joo. Mutta kaaret kumminkin piti olla, että pääsi ajamaan kisaan, vai miten niin kuin säännöt meni ja katsastukset silloin, muistatko? Siis kaaret sinne tuli, mutta nyt en jaksa muistaa, olisiko se ollut vielä, koska niissä striiteissä niin se ei vaadittu kaaria. Niin, joo. Että en muistanut, oliko ekana vuonna, mutta kyllä siihen sitten tehtiin kaaret. Ja muistan muuten... Jurvas sitten, olisiko ollut hyvä, ettei seuraavana vuonna, kun oltiin, siihen aikaan siellä paljon ajettiin. Nyt nykyään siellä ei juuri ajeta, mutta Peltolan Teemu, mä olin se on mulle jäänyt aina päähän, tai mieleen muistan, kun oli lainappi jonos. Sitten mä katsoin, niin kuin pyöriskelin, kun odotellahan. Niin, että mikähän Jeesuksen äijä tää nyt on täällä mun takana, että olisiko se 190.
tuota niin, norttipaloa ja pyöriskeli siinä. Ja mäkin sitten menin jotakin juttuihin. Ja se oli tosin Peltolan Teemu. Ja mun mielestä sen autoon tuli siinä sitten joku, rupesiko se nostamaan kierroksia yhtäkkiä tai jotakin, niin sitten se rupesi. Se sammutti se jollakin joku, kato letkulla, rupesi imemään. Mä ajattelin, mitä helvettiä tää jätkä oikein tekee täällä. Sammutan tätä autoa. Tietysti. Tämä on näitä sammutettu. Joo, mutta ei siinä siis sen vaan jäänyt päähän. Että. Eikö yhtään avuksi siihen imemään letkua? Vaihtuu. Joo, mä ajattelin, mitä se oikein vetää. Mutta se oli tosiaan sitä aikaa, kun Teemukin silloin niin kuin aloitteli niitä touhuja. Joo, Teemu oli ihan nobody niin sanotusti siihen aikaan, että se on samoihin aikoihin Teemu aloitellut mun kanssa. Ja tuota, niin kuin hieno matkakin silläkin Teemulla ollut, niin kuin Teemulla ollut sen koko brändin ja sen homman kanssa, että silloinkin ollut jo tekemisen meininki. On. Ja showta oli jo sieltä lähtien, että tee mulle vaan terveisiä. Kyllä, todellakin. Mitäs muita nimiä oli silloin? Sellaisia, jotka ajaa vielä, vai onko vähis? Yli Sipilä ajan enää nyt vissiin tänä päivänä juurikaan, mutta tota, niin se ajoi silloin ja ei taida oikein. Oliko se vielä sitten? Oli se sitten, oli se niin kuin, olihan se siellä ajos kanssa. Mä en nyt mitään tarinaa siitä muista, mutta en mä tiedä oikein, onko tänä päivänä, jos mennään tuonne 07-08 sinne alueelle, niin muuta kuin minä ja Rintanen, Peltola. Viitala, oliko se silloin? Olihan, vai oli Viitala on muuten ollut. Onhan nyt toki, onhan sehän on aloittanut jo. Millä oli katso silloin kupeena. Joo, onhan. Mikkohan on ajanut jo muutama vuosi ennen muakin, että mutta ei niitä montaa ole. Sellaista niin sanottua veteraania, driftingin veteraania, joo. Mennään 07 vähän eteenpäin. 08 sä ajot jo ulkomailla sitten jonkun kisa. Eikös niin ollut? 08. Mihin sä oot ajanut? Kerropa ihmeessä. Joku Viro tai Ruotsi. Ainakin niin sä ainakin Kaukosen podcastin sanoit, että 08 vuonna sä oot jo käynyt ajamassa jonkun kisan ulkomailla. 08. Vai oliko se niin, ei. Joko mä oon valehdellut rajusti tai sitten te vaan muistatte nyt ihan väärin. Mä muistan väärin. Sä ajot ensimmäisen jonkun sarjan 08. Joo, olisiko se ollut se Extreme? Extreme Rifti kanssa, joo. Se sarja. Oliko silloin, joo. Joo, mä väittäisin, että 11 vuoteen pitää hypätä ennen kuin mentiin niin kuin Suomesta pihalle käymään. Just. No mutta kyllähän sekin on aika äkkiä, jos siinä on 4 vuotta, niin. Joo, ja siis se tuli siitä Kemoras, olisiko se ollut 10 vuonna, ja sitten kun mä voitin Kemoras Extremen kisan, niin mä sain palkinnoksi siitä tonne Mantorppiin, niin kuin että ne kustantivat matkat ja hommat, ja mun mielestä se oli sitten, että se oli seuraavana vuonna se kisa, voi olla taas, tää on aina vähän tätä, kun muistelee vuosilukuja, vai oliko se 11, en mä nyt varmaan ole tosin, mutta onneksi kukaan muukaan ei muista, se periaatteessa voit heittää faktaa. Mä veikkaan, että tuolla on kyllä joku ainakin. Niin, joo. Ei ollut kyllä. Mutta silloin 11 vuonna oli mun muistaakseni eka ulkomaanreissu, ja se tuli siitä, kun sai palkinnoksen. Joo. Sen reissun Mantorppiin. Joo. Niin. Ja se olisiko se ollut Katebiilin joku kisa. Katebiilin joku juttu, joo. Siihen ollut. Minkälaisia reissuja ne Katebiili-systeemit oli? Onko se muuten käynyt Katebiilissä ajamassa niin kuin muuta kuin silloin? Siihen ne riehkaa menemään. Joo, mä oon paljon kuullut, että se ajaminen on toissijasta joillekin ainakin, mutta en mä oo. Siis me oltiin. Mun mielestä se oli Katebiilin tapahtuma, kisa, mikä se Ruotsin mikä nyt onkaan se, Ruotsin sarja kumminkin, olisiko ollut 19 vuonna, Krissäkin oli. Oltiin molemmilla autoilla ajamassa se yksi kisa, kun ne kutsu ja pyyteli sinne, niin se on ainut, mutta ei ole niin kuin sillä riehumassa oltu Katebiilisikin. Joo. Tarkoitin ihan ajamista. Niin, okei. Joo. Selvä.
Kyllä. Tuota niin, mihin vaiheessa rupesi tulla menestystä? Sano heti, että heti kun myin eikä lomakymmen pois. Kutakuinkin. No. Kutakuinkin. Mm. Olipa yllättävää, mä oon ihan sokissa pyörin tässä nyt. Joo, ei paljon. No siis olihan mä sillä E30 nyt, mitä Pro Street tosin nyt tai joku vastaava, mitä ajettiin, niin mun mielestä mä olin joku sarja kakkonen, koska Laakson Janne mun mielestä voitti yhtenä vuonna ja mä olin toinen. Mutta oikeastaan se sitten, silloin muuten oli, taisi olla 11 vuonna, niin FPDA on oma sarja. Se oli sillä 36 sen yhden vuoden, kun ajoin, niin olisinko mä ollut bronssilla ehkäpä siellä, siellä sarjassa. Ja 12 vuodesta lähtien nyt sitten on niin kuin näitä SM-mitallijuttuja. Mm. Tääkään meidän ottaa tuosta E30 vähän poispäin. Tosi laji on ollut silloin vähän niin kuin tuore, ja niin on ollut sen E30 kehityskään varmaan on ollut, että ei sitä ihan kaikkea sitä kopasta ole silloin otettu irti. Irti tokikaan, että ei. Parempahan sinä olisitte varmaan pystynyt. Kun... Ja siis, onhan, siis sehän on kiistatta hienoin korimaino Demarilta, mutta se ei ole kilpailuta. Mm. Mä vähän ihmettelin tätä, ja vielä kun tämä Koskinimi oli päämiehenä, että, että sä rupeet ajaa ja mä voin ihan reisistä sanoa, että mulla oli hiukan ennakkoluuloja susta ja varsinkin kun puhutaan, ei kun hänestä. Ja aika jännä. Sitten kun puhutaan niin kuin vielä se E30, kun mulla on kokemusta sä siitä. Sä tiedät sen, että miten hyvä. Niin, et säkään, sä rupesit vasta pärjään, kun sä sit multa auto. Mm. Ja heitit kanssa E30 nurkkaa. Mutta... No, näin, niin. No. Mitä mä olin nyt selittämässä, mä enää muista. Niin, että sulla ei, musta oli niin kauhean kovia odotuksia. Niin, siis vähän itsekseni ajattelin lähinnä nyt juuri sitä, että miksi E30, että kun ei se... Se on hieno peli, kun se on kadulla kliini, mutta ei se oikein kilpautu. Varsinkaan tänä päivänä, niin kuin sanoit äsken, että se oli vähän eri aikaa. Ja silloin oli muuten kova leffe, Hausselmanni. Kyllä, on ehdottomasti. Joo, se oli... Sillä mulla on tätä ajatusta myytykin joskus sille leffe. Leffe oli kova vetää, että joo. Mutta se oli kova vetää. Oli, ehdottomasti on ihan legendaarisen näköinen, mutta se oli ihan... Kyllä. Mutta tosin niin se, jos en mä usko, että tänä päivänä niin leffenkään E30 ei pärjää. SM-sarjaa pöyhitä. Että. Ei sitä pöyhitä, joo. Se on edelleen se sama asia, mitä mä sanoin silloin joskus. Mä oon sen kyllä sanonut, kun tästä E30 ruvettiin tekemään, niin oon sanonut podcastissa monta kertaa, joku on muuta kysynyt miljoona kertaa, että kuinka sillä voisi pärjätä niin kuin SM-sarjassa. Mm. Mä sanon, että oikein osaavissa käsissä sillä voi ehkä podiumille päästä. Mutta yleensä se pakkaa olla vähän sen top 5 auto, vaikka elisi kuinka päin menemään. Et se on se paras, mihinkä sillä pystyy. Se on se hyvä esimerkki, vaikka se Lahden kisa, niin se loppusijoitus oli 5. Siinä se on se varmaan kaikki, mitä sillä niin kuin teki, mitä teki. Toki totta kai toisen epäonnistuminen, mutta jos ruvetaan laskemaan, että muut pitää epäonnistua siitä kärkeen, niin se onnistumiskerroin rupeaa pienemmän paljon, että jos kaikilta vähän menee joku moottori tai... Niin, se on tietysti eri asia, niin, mutta lähtökohtaisesti ajamalla. Mutta meillä on niin 5 moottoria, että se on voi. Vähän petsit heittää siinä alkumatkalta, kun lähtee kisoihin, että no niin, nyt toivotaan vain, että menee 5 kärkimieltä moottori, me pärjätään tällä kertaa. Mutta sanon vielä sen, että yllätit kyllä niin kuin mun ajatukset kanssa. Joo, hyvin sä kyllä vedit silleen. Joo, kyllä taikuri yllättyy vähän itsekin kyllä siinä, ei sen puoleen. Ja kyllähän mä niinku aluksi oli justiin, tuo E30 tuli vähän niinku sen takia, että se oli vähän sattuman summa, että se tuli lehdontinolla myyntiin, ja eihän mulla ollut edes niinku tarkoitus ajaa edes mitään niinku periaatteessa koko sarjaa, vaan niinku ihan tutustua, että mitä tämä homma on. Auto. Niin. Se moni ammattimies on aloittanut. Juha, E30. Kyllä. Siinä mielessä joo. Siinä mielessä moni ammattimies on aloittanut sillä niin kuin tekemään, että sitten on hyvä nähdä, minkä moni se, mitä kaikkia, niin kuin, että se parempaakin on niin kuin luvassa. Niin, ja kun ei paremmasta tiedä. Niin kyllä, sepä se on. Joo. Eihän mä edes tiedä, minkälainen tuolla Lahlavehkeellä on ajaa vielä, kun mulla on se E30 niin kuin se tuntuma, että ne on sellaisia, että on se niin kuin, ollaan taas uuden edes kyllä. Mä voisin heittää tähän jonkun hyvän, että minkämoinen verrattuna, miten se rupeaa sujumaan. No siis sehän on niinku semmoinen juttu, että se voi olla aluksi niinku jopa aika hankalaakin. Voi olla. Kun sulla on E30-jutskat mielessä ja selkärangas sillä lailla, niin... Mutta en usko, että tarvii kumminkaan niinku montaa reissua käydä radalla, kun se
kyllä sen rupeaa heti huomaamaan, että ei juman kautta. Että... Joo. Joo, se on se, ehkä se sana, ei juman kautta on ehkä se oikea sana siihen, että jaa selvän pelit, että nyt olikin kilpa-autoja sitten. Joo, kyllä sen eron huomaa kyllä. Että... Mutta se, se tuo Paulin E30, jos sitä nyt vähittäisi muutaman läpän, niin ehkä se nyt oli kehityskaareltaansa ja asteeltaansa niin nykyaikainen kuin se voi tehdä. Se ihan huonommasta päästä, se on varmasti on kyllä yksi parhimpia E30, mitä tässä nyt on ollut, millä pääsi tyypittämään. Ja sitten saatiin, vähän pohjaisin sitä, säädettiin vain niin kuin suoraan, että miltä se pitäisi, niin kuin, mitä vähän lähemmäs pääsee, mitä vähemmän se tuntuu E30, niin sitä parempihan se auto on. Joo. Koska alun perin, kun säkin olet aloittanut silloin vakio-ohjauksella, niin sitähän ei ole todellakaan suunniteltu siihen. Se on hirvittävä auto. Se olisi mulla se kodi myynnissä. Sä puhut siitä vuokraamishommasta vähän niille aloittelijoille, niin et sä tuollaista kodia tarvitse sitten? No ei nyt ainakaan vielä, että kun se on vähän vielä vaiheessa, että pitäisi löytää aikaa ja rahaa sille hommalle. Jos sulla on jotenkin Samsonaksen laatikkoa tai jotakin, niin käy ihan käyttiksenä kyllä niin kuin vaihdoskin. Että... Mä tarvitsin itsekin laatikon. Kyllä. Mihinkäs me siitä jatketaan? Niin, 2012 oli vähän niin kuin ensimmäinen se SM-sarja sitten, kohkö? Joo, mun mielestä se taisi olla niin kuin jopa niin kuin muutaman kisan sarja. Kymppi vuonna ehkä oli yhden kisan taktiikalla SM-sarja ratkottiin motoparkissa. Joo. Oli niin kuin kerjasta poikki SM. Joo. Mitään muistoja? Silloin Ranteen tuli toiseksi, eikö ollut, ja murtoonko voitti? Joo, varmasti. Jotenkin näin se meni, joo. Onko sulla mitään muistikuvaa, paljonko siellä on ollut niin kuskia ja minkälainen se on ollut se tapahtuma, kun on ollut kerrasta poikki tuolla SM? Olisiko siellä jopa ollut niin kuin paljonkin, siis tyyliin 30-40? Koska muistaakseni siellä oli joku Japsi-auto, Skyline tai joku tämmöinen palkintona. Okei. Okay. Niin se muistaakseni oli näin ja se varmaan niinku houkutteli totta kai myös sitä. Japsin miehenä. Niin, niin minutkin sinne. Mutta en Skylinea saanut silloin. Olisinko ollut kuudes? Joo. Mulla olisi ehkä tämmöinen kuva. Mutta joo, 12 vuodesta lähtien sitten oli niinku, tai ainakin sieltä lähtien mulla niitä mitalleja. Joo. Onko se ollut aina silloin, kun sä, tai niin kuin ajoit jo silloin niin kuin 10, 11, 12 vuonna, niin onko se mennyt aina vuosi kerrallaan vai onko sä silloin jo tuumannut, että vitsi, tää on se laji, mitä on nyt kiva ajalla ja tässä halutaan niin kuin menestyä? Joo, on se ollut vähän niin kuin pidemmän tähtäimen juttua silloin. Et nyt tänä päivänä se on vähän niin kuin, mennään vuosi kerrallaan ja... Ehkä joka syksy on uhannut lopettavanikin, mutta tässä sitten nyt vielä näiden kanssa touhataan ja ajetaan. Vaikuttaako se, että riftingi on tällä hetkellä niin kuin Suomessakin noussut niin kuin sellaiseksi populaarilajiksi, että paljon sitä väki seuraa ja siinä on paljon niin kuin sitä opistoja. Vaikuttaako siihen mun ajamiseen? Niin, vaikuttaako sun ajamiseen, että se on, sun on kiva olla tässä vielä mukana? No ehkä sillä voi jotain. Vaikutusta tietysti olla, mutta kyllä mä enemmän koen, että siis eihän mä nyt, jos se olisi perseestä, niin... Niin, et sä sitä varmaan ajas. Niin, vaikka se välillä on. No, ja niin. Suhtuu senkin kyllä välillä, mutta... mutta on se sen verran kivaa hommaa, että vielä jatkuu. Ja vielä kun on, niin kuin, on hyvät yhteistyökumppanit ja näin nyt pystyy ylipäänsä, niin... Onko sulla paljon yhteistyökumppaneita, mitkä on ollut niin kuin monta vuotta? Niin kuin no, mitä alusta asti ollut joku mukana sellainen, mitä tuo tiedän, joka on ollut niin kuin pitkän matkalainen koko sun kautta? Siis on mulla useita, niin kuin, jotka on ollut useita vuosia, joo. Mutta en mä tiedä, onkohan mulla mitään, mikä olisi ollut niin kuin ihan alusta lähtien ja vielä olisi tänäkin päivänä. Ei taida sellaista olla. Mutta pitkän matkalaisia kuitenkin yleensä päälle. On, joo. On niitä, niin kuin, mitkä on ollut tosi montaa vuotta.
Mutta oothan se nykyään niinku tubettaja, niin on esimerkiksi Kaar Vertikaali ja tällaiset, niinku, mitkä on vähän erinäisiä juttuja. Mä vihaan tota tubettaja-sanaa. Mä en niinku itteeni koe minä tubettajana. Mun mielestä se on niin idiootti sanakin, että mä oon tubettaja. Mutta tota, mä kuvailen videoita. Sä oot videon kuvaaja mies. Joo, kyllä. Joo. Mut joo, ja Kaar Vertikaali, niin se on... Se on kova sana oikeasti. Se on semmonen joo. Siis meille että... tubettajille. Ei vaan. Joo, en mäkään oikein piittaa tuosta tubettajasanasta. Ei se ehkä kuvaa niin tätä hommaa. Se on niinku sinänsä niinku sivuhommaa, mutta niin, tota, niinku, joku tekee sitä kyllä. Tietysti niinku ihan pelkästänsä ja elää sillä ja näin. Ja. Mutta joo, sanana tubettaja, niin en pidä itseäni. Et koe omaksi. En. Kirjataan ylös, joo. Kyllä vain. Mutta kyllä se on niinku, tämä nyt lähtee vähän sivuraiteelle siitä, mihin juteltiin, mutta tuota, voidaan vähän puhua tuosta videoiden tekemisestä nyt sitten. Että kyllähän se niinku on, kun säkin oot niitä ruvennut tekemään, niin aika paljon tuonut siihen kaikkia jutskaa niinku ympärille ja tuota, niin, yhteistyökumppaneita ja sellaisia, faneja, jota et ehkä pystyy enemmän vielä sitouttaa sitä, että se ei ole pelkästään se, että sä näyt siellä radalla ja näin vaan, väki on niin kuin siinä sun tekemisessä enemmän läsnä. Joo, siis silloin olisiko se ollut joku 6-17, kun niitä ruvettiin tekemään ja se oli tosi vastenmielistä. Ja silloin se oli vielä niin kuin, silloin se oli ehkä vähän niin kuin, ei ollut, sittenhän se on muuttunut se maailma ihan täysin, että nyt se... Ei silloin niinku tehty niinku mitenkä se en mä nyt voi sanoa ehkä että pakon sanelemaan on se vieläkään niin, mutta niin. Tota, ei silloin ollut niinku noita Kaar Vertikaaleja ja muita yhteistyökumppaneita että silloin ehkä sitä lähdettiin vähän yrittää niinku sitä näkyvyyttä ja sitä ja sitä kautta mutta tota, niin se oli mulle tosi hankalaa ja tota, se olisi pitänyt enemmän ponnistaa siinä hommassa jo silloin, mutta kun ei sitä oikein, tässä kaikkia tajua peruskoulupohjalta muutenkaan, niin tuota, mutta se on nykypäivänä, se on niinku, sitä pitää tehdä ja ei se nyt niinku, muistaa vaan kuvailla ja tota niin järjestää klipit Krisselle, niin se editoi. Krisse, kun editoi sun videot? Tai niin? Joo. Kyllä. Se on oikeastaan aina. No joo. Siis silloin ihan alkuajalla oli eri mutta tota niin Krissen editoi ja tota niin meillä on itse asiassa nyt sellainen kuin mulla on ollut se niinku pari viikon välein se on vähän niinku tultava se video ja meillä on aiemmin ollut aina että mä joudun vähän kun silläkin nyt on omat videot ja työt ja kaikki ja ymmärrettävästi näin ja sitten mä oon vähän niinku että no huomenna tulisi taas se pari viikkoa ja tota, pitäisi saada video pihalle ja niin. Mulla on ollut vähän sellaista muistuttelemista sille niin kuin aiemmin ja nyt me itse asiassa ihan tässä lähiaikoina tehtiin sellainen diili, että mulle tulee 2 viikon välein ne videot niin kuin on tullutkin, mutta että mun ei tarvi niin kuin koko ajan siitä muistuttaa. Vähän niin kuin muistuttaa, niin kuin, että se on nyt sillä ikään kuin kalenterissa ja mä vaan hoidan niin kuin ennemmin sille ne pätkät sinne ja sitten vasta niin sanotusti palveluksena mä petaan sängyn joka aamu. No niin. Aika kova setuppi on tuo. Oo, ja se on kova mulle toi. Huomasin, että sä otit oikein siihen asennetta. Joo. Pitää kyllä hattua vähän. Koska Koskiniemi viimeksi perus sängy? Kyllä mä kuulen petaan, kun mä oon reissuhommissa, niin aina pitää perua sängyt. Mä oon lukenut sen kirjan, että miljonääri petaa sängynsä. Niin. Jaha. Riittyy se näihin rutiineihin, että kun sä teet aamulla... Se oli ihan läppä vai? Joo, justiin, niin mä arvasin. niin. Mut joo, en nyt muista, kyllä mä oon kyllä joskus onkin perattu. Armeijassa oli pakko perata, mutta tota niin... Ja sinä petaat. Mutta nyt oltaisinko mä muutaman viikon tässä nyt mennyt ja ehkä mä oon yhtenä aamuna tyyliin unohtanut sen, mutta tota... Krisse unohtaa laittaa sen Kaar Vertikaalin mainoksen sen videosta sitten. Mut joo, meillä on nyt tällainen diili, niin tuota, kun mä hoidan vaan, että se on se päiväpeitto siinä päällä ja verhot auki makkarista, niin tuota, mun ei tarvi stressata mun videota, että tuloako ne tehtyä. Joo, se on kyllä hyvä. Mutta kyllä kun niitä sun videota katsoo, niin ei se ole nyt ihan sikana tympää se kumminkaan se kuvaaminen. Et ne on kumminkin niinku aika hyvällä fiiliksellä ja jätkät täällä kanssa niinku
tekee ja painaa pois tiehensä, että ei se ole nyt ihan älyttömästi tympää tehdä niitä. Ei siis sillä lailla. Ei sillä lailla. On siinä tietysti ne, siis on semmosia hetkiä. Kun ei vaan jaksa ja ei, ei kiinnosta. Ei kiinnostaisi yhtään ja ei viittasi nyt oikein niinku ruttunaamaakaan näyttää sillä lailla, että nyt on vaan pakko tää homma kuvata ja laitetaan katkaisia nyt positiiviselle, siksi aikaa yritetään ja kuvataan se pätkä. Mutta pääasiassa tietysti kyllä se, nyt kun tätä on kumminkin aika monta vuotta tullut tehtyä, niin on se jäänyt sillä lailla niin kuin vähän se takaraivoonkin se homma tietysti. Tullut vähän rutiinia siihen, niin. Ottaa sen kameran esiin ja kuvaa, koska se ei lopuksi kumminkaan ihan valtavasti niin kuin vaadi, se että sä saat koostettua niin kuin hyvän videon. Että. No ei, eihän se nyt niinku ihan, mut pitää vaan muistaa kuvata ja vähän, ja nyt varsinkin kun mullakin on se memberihomma, niin nyt kun mä kuvailen niille, niin sitten mä vähän meinaan välillä niinku nytkin tietystä asiasta, että vitsi muuta, että mä en oo YouTubeen kuvannut mitään. Joo. Kumminkin mä haluan niinku niille sinne kuvata, totta että vai. Mä laitan niinku samaa pätkää periaatteessa vähän, ja kun siinä nyt on sitten niille vähän sitä muutakin hösötystä siinä. Niin. Meillähän on siellä niinku Koskiniemen kanssa, niin meillähän on myyriä siellä sun ryhmässä, tiesitkö siitä? Ai kuikka vai? Niin. Kyllä mä tiedän. Kyllä mä tiedän, mutta kuitenkin joo. Lintuna painaa siihen. Niin. Joo, kyllä mä tiesin tämän myyrän. Joo, kyllä. Se on paikannettu. Joo, se on. Se. Mutta kuikankin kanssa sitä juteltiin viime viikonloppuna, niin se oli, että tosi niin kuin, totta kai se nyt sitä kiinnostaa, kun sä rakennat autoa ja että miten niin kuin tehdään ja näin, mutta se oli niin kuin, että tosi hyvää niin kuin sisältöä niin kuin niille, jotka on sulta ostanut sen niin kuin paketin. Ja kuikka sanoi siihen, että koita säkin nyt paljon kuvata Aleksessiin niin kuin enemmän, että pöytälaaksukin painaa sinne, että varmasti uskon, että ne ketä siellä on, niin on tosi tyytyväisiä siihen sun tekemiseen. Että. Joo, kyllähän se oli niinku, kun sitäkin miettinyt kauan aikaa, kun teillä muilla on ollut kauan aikaa se, ja mä oon aina vähän ton WhatsAppin kanssa ja viestittelyn kanssa ylipäänsäkin, kun niitä viestiä, kun niitä tulee puhelimesta, joo, että mä vastaan tuolle hetken päästä, sitten se menee ja jää, ja sitten viikon päästä, että isäkeli. Mutta kun ton nyt laitoin, niin kyllä mä oon niinku, sitten se pitää hoitaakin, ja kyllä mä niinku haluankin sinne niinku paljon laittaa, ja sinne nyt niinku, en mä tiedä paljon, mutta jonkun verran myös kaikkea niinku vähän tarkempaa infoa. Niin, mä voin niin, vähän pitää kertoa niille vaikka, kun mä menen Mäkkärin jonoon, että mitä mä tilaan sieltä. Mitä sä yleensä tilaat sitten sieltä? Onko se kova käymään Mäkkärissä? Kyllä mä oon aika kova käymään Mäkkärissä. Se ei näy vissiin päälle päin kumminkaan, mutta niin. No kyllä semmoinen peruspaketti on, niin Big Mac plussana ja Zero Colalla ja sitten QP-hamppari kylkeen. Ohoho, ai quarter pounderi. Joo, niinku yhdellä pihvillä kumminkin vaan se lisähamppari. Joo, niinku tai etuautona, kuinka sen nyt haluaa sitten ottaa, mutta mikä on niinku etuautona? Niin quarter pounderi. Joo, just selvä. Niin, vähän niinku alkupala. Joo, selvä, joo. Tuo on muuten aika kova setuppi kyllä. Täytyy hattua nostaa siitä kyllä tuoli. Mutta sä oot niinku Mäkkärin miehet, ei Hesburgeri. Kyllä mä oon Mäkkärin miehet. Joo. Niin ehdottomasti, että se on hienoa, kun McDonald's olisi yhteistyökumppana, että mä saisin kypäränkin niin kuin pieniä hampurilaasia maalata täytään. Tai yhdeksi hampurilaasiksi. Tai yhdeksi, mutta se olisi perkulle, se olisi hienoa. Mä yritin tuolta Lemmetin Mikalta tilata sellaista kypärää, mikä olisi niin kuin meloni, mutta se ei ikään halunnut tehdä mulle sitä. Onko tämä kumma juttu? Oh. Toisi ollut aika asiallinen. Se olisi tullut kyllä. Toimisi varmaan. Toimisi todella hyvin. Joo. Mihkähän me jäätiin? Sä voisit itse asiassa mainostaa sun ryhmää tässä. Niin, sillähän mä vähän myin sulle. Sillähän mä myin sulle. Tosi mahtava. I'm so happy. Joo, kyllä. Ja se on tosi hyvä nimi sille ryhmälle. Sillähän mä myin sulle tätä ajatusta, että mähän laitoin sulle viestin, että suoraan, että nyt Pöntinen sellainen diili, että tuut kästihin vieraaksi, niin siitä hyvät näyttökerrat, ja sä saat mainostaa vapaasti sun ryhmää sitten, ja sä olit, että homma ok. Homma kunnos ja ok, eli I so happy members, niin kuin tulikin jo tässä, ja mulla on kolme eri tasoa siellä, ja on ihan se pronssitaso, niin kuin, jos vaan haluaa niin kuin nähdä näitä videoita ja kuvia ja kertomuksia, mitä sinne WhatsApp-ryhmään, niin joka silläkin pääsee sinne, ja sitten on
niitä kulta- ja hopeapaketteja, missä järjestää vähän tallivieraalua ja saa nimeä pussiin ja kilipuriin ja I So Happy-paitaa ja niin kuin tällaista. Oliko tuo I So Happy sun idea nimeksi? No siis kyllä se on niin kuin siitä, kun se nyt silloin, joo, kun kyllä. Se lähti. Joo. Se liittyy niin vahvasti niin kuin sun henkilöbändihin sillä lailla. Joo, siis mä en niin kuin niitä justiin, kun mä yritän englantia puhua ja niin mä en pysty katsoa niitä, mutta mä... Mut joo, silloin kun se lähti, niin kyllä se oli heti niin kuin, että tästä joku juttu pitää tehdä, ja sitten tosi paljon porukka laittoi viestiä, että se on ehdottomasti niin kuin paita saatava tai jotain siitä, niin kuin I So Happy. Ja sitten mä sitä pallotellut vuosia sitten, että kun tää memberihomma, että nyt mä sen laitan, että kyllä se on niin kuin sitten tolla nimellä. Ja sitten ne memberit saa vaan sitten ainoastaan, jotka liittyy, niin sitten saa sitten sellaisen paidan ja ties vaikka jotain muutakin. Että. Joo. Mutta mulla on eri lailla tosin se, että niinku monella YouTuben kautta tai Patreonin. Sä et halua YouTubelle antaa sitä yhtään prosenttia. Että... En, suoraan sanottuna en. Miksi mun pitäisi antaa? Ei miksikään, se on tosi fiksusti tehty. Tää on ainut siinä tietysti on, minkä ihan ymmärrettävä, että se varmaan karsastaa tai karsii porukkaa, kun pitää... No mulle saa kyllä 200 maksaa, ettei se nyt, mutta ymmärrän, että joillekin ja tommoseen ehkä jopa turhaan, voisi joku sanoa, onhan Netflixikin vähän turha. No niin, kyllä. Mutta niin. Elämässä on aika paljon ennäs turhia asioita, niin. Jos niin. niin. Mutta niin, just että on niin sanotusti kertamaksu tai 200, ei pysty sitä 10 antaa kuukaudessa, joka kuukausi, mikä on monelle varmasti olisi parempi vaihtoehto, mutta mulla se on näin. Ja niin ei muuta kuin mulla Instagramissa PoverTutoDrift-tiimilläkin löytyy niin sanotusti ohjeet, että se on hyvin yksinkertaista, että viestiä vaan mulle, niin pääset memberiksi. Ehdottomasti sinne. Kyllä. Ehdottomasti menkää sinne liittymään. Alexis Sinkla saa liittyä, ei siinä mitään. Kaikki. Joka kuskin memberi pitää liittyä. Kyllä, ja taas oikeasti ruvetaan katsomaan noita ryhmiä, niin se on aika paljon samoja tyyppejä ja paljon kuin... jutellut eri kuskien kanssa, niin on ollut sellaisia, että joku lähtee meidän ryhmästä, mutta se menee ensi viikolla sitten vaikka Black Smokin ryhmään. Siinä on paljon sellaista. Ne pyörii sellaista rinkiä. Niin. Ja on meilläkin kumminkin ollut sellaisia, että ne on alus ollut muutaman kuukauden ja sitten mennyt pois ja sitten on tullut uudestaan, kun lähdetty vaikka autoa rakentamaan, niin takaisin. Että... Joo. Mullahan toki ei, tai voi lähteä, mutta maksu on. Maksu on jo hoidettu. Sä oot tehnyt sen sitoutumisen siihen paljon. Kyllä, että se on vuosi mussa kiinni. Yksillä puheilla mennään ensin. Kyllä. Mutta toi on kyllä viksu juttu. Ja kyllähän tää driftingi, tähän saa kumminkin menemään ihan kaiken. Niin kyllähän tää on sellaista yhdenlaista tuotteistamista koko ajan, että pitää keksiä tosi paljon noita juttuja. Joo, kyllä koko ajan, mutta kyllä sitä välillä aina miettii, että mitä voisi vielä ja mikä olisi sellaista, mitä ei välttämättä muilla olisi. Ja, jotain kehittämistä koko ajan pitäisi kehittää joka asiaa. Että, niinhän se on. Että ei sitä oikein muuten pärjää. Sitä mä oon tässä funtsannut, että kauanko driftingi videot toimii? Jos ajatellaan Suomea kumminkin, että tosi moni tekee siitä lajista videoita ja se vuosi on yleensä aika samanlainen. Rakennetaan autoa ja sitten käydään kisoissa ja menee nyt kuinka menee, niin kauanko ihmisillä piisaa mielenkiinto siihen? Tähän koko asiaan. Niin, koko siihen asiaan. Driftingin hypeen. Niin, kyllä, ja siihen asiaan. No tietysti joillain mittari voi tulla täyteen ja aika lähikiaikoina, mutta niin en mä usko, että se nyt ihan niin kuin vielä, en mä näe, että se nyt vielä niin kuin lähivuosina. Kyllä tämä nyt kumminkin on niin kuin niin kovas huudos ja toki paljon, niin kuin nythän eihän missään muussa lajissa voisi väittää tehdä. Nythän tekee, niin kuin, ei nyt voi puhua tietenkään joka kuskista, mutta niin kuin välillä kun YouTubea seuraa, että hetkoin, kuka tämä on, ajaa riftingiä ja tekee kans videoita. Että se kyllä niin pirusti löytyy YouTubesta kyllä. Niin kuin. Sitä tarjontaa, että sitten mä kans mietin, että koska tulee niin sanotusti mitta täyteen, että
Niin, siitä asiasta. Niin, niin. Mä koen sen myös ehkä niin, että jos sä johonkin, tai kun sä katot niitä videoita, niin tosi monella varmaan sä siihen henkilöön, joka siinä pääroolissa on, niin vähän niin kuin, että se voi olla jo tosi, tai mä tiedän, että monelle varmasti onkin se, mitä siinä touhataan, eli riftingi, niin se on ihan niin kuin sivu juttu. Kyllä. Niin mäkin on sitä speksaalle, että kyllä ne niin kuin ne... Henkilö, mikä vetää. Niin, henkilövetosia. Mm. Nämä on niin, kyllä. Kyllähän se niin kuin on sellaisia henkilöbrändejä, että jos otetaan nyt yleisesti Kaukonen, niin kyllähän niin kuin moni on kiinnostunut siitä Villestä, että mitä Villelle kuuluu ja miten se touhaa ja miten se tuo niin kuin asioita värikkäällä tavalla niin kuin esille ja kiinnostunut siitä Villestä, eikä nyt välttämättä siitä, että miten se nyt SM-sarjassa niin kuin pärjäs ja miten se on kehittänyt autoa. Joo, just näin. Ja kyllä se varmasti on myös, tai niin kuin mä ajattelen, totta kai mä ajattelen, että mitenkä mä tykkäisin. Joo. Niin kun jos mä nyt katon jonkun muun videoon, vaikka niin kuin, mun mielestä tämä off-season on yleensä se, mikä mua enemmän kiinnostaa. Mm. Joo, joo, kyllä. Et sitten kesällä, kun kaikki tuuttaa, no niin, niitä on S-Mahavenista. Joo, kyllä. Niin ei vitsi kiinnosta. Joo. Pois. Mutta sitten jos joku tekee sen, mihinkä mä oon itse vähän pyrkinyt enemmän, että niin kuin, ei hirveästi, jos mä laitan kisavideo, niin ei siellä ole paljon sitä ajamista. Koska sitä ajamista nyt näkee livestä ja joka paikasta muutenkin. Sinne laitetaan totta kai ne NS-pääkohdat niin kuin mun videoille. Että kyllä mä koen sen, voin olla väärässä ja tietysti ihmisiä on, joku tykkää ja haluaa sitä ajamista. Kyllä munkin videoihin kommentoidaan aika useinkin, että laita enemmän ajamista. Joo. No en laita, koska mä en tykkää. Ja se on mun video ja mä teen niin kuin mä haluan mun video. Ja sehän niin tuntuu sillä lailla tylsältä laittaa siihen. Esimerkiksi nyt ajatellaan sitä Ahveniston kisaa, että väki on justiin kattonut sen live-lähetyksen kumminkin. Ja sitten sä lataat sen live-lähetyksen ja laitat sen sun videoon. Niin kyllä mäkin ainakin niin kuin haluan ajatella aina sitä, että tuodaan jotakin uutta niin kuin niille katsojille sellaista, mitä ne ei ole aiemmin nähnyt, niin tuntuu vielä niin väkisin väännetyltä justiin laittaa niitä vetoja siihen. Mutta taas sitten ehkä, jos ajatellaan niin kuin omaa kohtaa, niin nyt kun on ensimmäinen vuosi, niin ehkä haluaa ne taltioida kyllä silti niin kuin niihin videoihin, kyllä. Ja se on vähän eri asia. Niin, totta kai se on, toiset tykkää, toiset ei, ja kyllä nyt pitää silloin ajatella sitä, vähän niitä niin kuin isoakin kuvaa, mikä, mitä haluaa nähdä, mutta mun mielestä se on mielenkiintoisempaa katsoa niin kuin vähän, kun mennään sinne reissuun ja sitä, itse sitä möhinää sinne. Niin, että toki niin kuin sanoinkin jo, että on tietysti, jotka haluaa enemmän sitä ajamista. Mutta ehkä se on vähän niin, että ehkä se, ne, mitä se livestä näkyy, niin näkyy tosiaan sen liven kautta, mutta se varikolla oleva tunnelma ja se, mitä on ennen kisoja, kisojen jälkeen ja kisas niin kuin mukana sieltä, mikä ei liveen tuu, mikä ei kaikille näykkää sieltä, niin ne haluaa päästä siihen mukaan. Siihen ne haluaa enemmänkin kuin siihen itse tekemiseen. Kyllä. Se on justiin näin. Sulla on ollut aina kova tahti. Onko se tullut sen takia nuo kun sä oot tehnyt kisosta niin kuin videon, niin sä oot laittanut aina seuraavana päivänä siitä, niin onko se ollut se, että sä haluat sen vaan niin kuin pois jalosta, vai haluatko sä olla aina ensimmäinen, joka siitä laittaa ns. Kisaraportin? No tästä kun puhutaan, niin kun mä silloin, kun nyt tätä ruvettiin enemmän tätä tupea tekemään, niin totta kai mä haluan, niin kuin, tää on myös yksi asia, niin kuin miten mä ajattelen sen itse, että jos sä nyt vaikka ollaan aina vaan siellä Ahvenistolla, tämä voidaan mennä Kemoraan välillä, mutta se joka tapauksessa joo, siitä kisasta se video, jos se tulee pari viikon päästä, niin se on mennyt jo, ei kiinnosta. Mutta sitten jos se on tuore ja just kun siellä ei välttämättä ole sitä ajamista niin paljon, niin kyllä mä haluan niinku sen takia, että ne on niinku heti, että ne on tuoreita juttuja, että ei, itse en enää kato parin kolmen viikon päästä. Niin passaisiko se vähän paremmin siihen kisan viikonlopun jälkeiseen, niin kuin ne pääsee heti, niillä on tuoreessa muisti siinä. Vaikka voisi ajatella myös niin, että no ne on just kattonut sen liven. Niin voisikin, niin. Ja osalle onkin varmasti niin, mutta en mä tiedä. Mä taas nyt vaan koen sen, että mä haluan heti sen, että se on niinku tuore juttu ja tää tapahtuu nyt justiin nämä asiat. Mutta silloin kun mä oon ruvennut niinku laittaa heti, niin mä oon huomannut tässä, että nyt on aika moni tuuttaa sen kanssa saman tien se video, että ennen meni joillakin jopa kuukausi ennen kuin se tuli, mutta nyt se muuten, ja mä tiedän, että joku jopa niin sanotusti kilpailee mun kanssa, että onko video ennemmin pihalla kuin pöytisellä, mutta
Siinä on tullut pikku hippasleikki. Jos mennään vaikka ahvenistolle, niin mäkin sitä jos veksaalin silloin taas kauden aikana, että saateri, että pöntinen laittaa aika äkkiä nuo videot tuonne. Ja mä ajattelin, että no joo, että nyt ei ole tullut niitä SM, niitä koosteita kato vielä, niin kuin ladattavaksi. Mutta sä olit painanut silti jo sen. Ja mä ajattelin, että no eihän nyt tuo äijä voi sitä vielä laittaa, kun ei niitä ole koosteita tullut. Mutta... Ja sitten sä laitat videon, niin mä laitan viestin, että mistä sä oot ottanut. Niin, mutta olikin jo. Sitten sä sanoit, että joo, että screen recordilla vaan, että vähän tulee huonoa laadulla, mutta saa sisällä heti. Joo, ei niin, mä aina oon tehnyt. Joo. En mä odottele mitään koosteita. Joo, ei, kyllä mäkin rupesin tekemään niin sitten. Ja numero, kun ei valehtanut, niin ne puhuu puolestaan. Tulos näkyy sieltä, se on hyvin on näyttökertoja noissa kaikissa videoissa. Tosi hyvin vetää kyllä sun videot ylipäätänsä. Mä oon kattonut, että... No siis... Onko se nopeasti julkaisu vielä, mikä vähän puree siinä ihmisiin? Ja... Niin, en mä tiedä. Siis musta taas itestä... Siis välillä joo, siis se... Tääkin on semmonen juttu, että tota... Niin kun, jos sä laitat sen videon, että... Jumalauta, täällä on ahvenistolla, niin lohkosta lenteli palat. No niin, nyt ollaan asian ytimessä. Kyllähän sitä katsotaan. Kyllä sitä katsotaan, joo. Mutta sitten laitetta lajittelu ykkönen, kisan ykkönen ja pytystä kuva. Kyllä, niin. Ei ketään kiinnosta. Joo. Ei ketään kiinnosta. Kyllä se negatiivisuus puree. ja tuommoinen epäonnistumiset. Joo, nimenomaan. Joo. Kun palat kiinnostaa joo. ihmisiä. Joo. Kyllähän se niinku munkin kanavan suosituin video on se, kun rakennettiin uusi moottori, kun oli lohko halki. Että kyllä se niinku... Sitä kanssa välillä niinku miettinyt, että tekeekö joku riftingtiimi tahallansa sitä, että ne tekee niistä niin paskoja, että ne saa hyviä otsikoita siitä. Oho. En osaa kyllä sanoa, ei meidän tiimissä ei kyllä tahallaan ihan joteta, mutta tulo vaikka YouTubesta niin jonkun euron saakemistuloksen jälkeen. Joo. S50 lohkot maksaa sen verran kyllä, että niitä ei hupinaa, mutta taivahan tuulehen kyllä. Ei. Mutta joo, näinhän se on. Mutta kyllähän se... Että kyllähän se kannattaa se 5 000 moottori rikkoa, että saa 500 €. Että. Niin, niin. Mutta vähän se on ehkä niinku tosi monella, kyllähän niinku teidänkin ja muidenkin, niinku, kyllähän niitä katsotaan, mutta aika paljon se junnaa niinku tietyissä lukemissa, että en tiedä se mitä kärrynpyöriä ja sirkusta pitäisi ruveta siinä ohella pitää, kyllä, että saisi vähän nostettu. Vähän uutta katselukuntaa sinne, niin tavoittaisi vähän uusia ihmisiä sieltä, ettei ne samat pyöritä, mitä niin. Kyllä. Joo, se on kyllä haastavaa, että ajatellaan taas niin kuin Suomi, että Suomi on kuitenkin pieni maa, niin ei täälläkään sitä, joka niitä videoita seuraa, niin ei täällä, että se saa 200 000 näyttökertaa, paitsi niin. Ei oikein meinaa saada, joo. Niin. Ei näillä videoilla, ei. Että jos katsotaan Heinosen videoita, niin Heinonenhän vetää sitä 100 000 näyttökertaa. Niin kuin. Onko niin? Joo, niin vetää, rajat. Joo. Sehän no, vetää se on, niin kuin. Se on kaikki kaivannut. Joo. Se on kyllä kova. Oh. Sitä katsoo hyppäläisikin jo. Pidetäänkö pieni tauko? Pidetään pieni tauko. Yes. Mitä meillä syödään? Nyt ollaan tauko pidetty ja hengitetty raikasta ilmaa ja tehty kaikenlaasta. 2012 ensimmäinen SM-sarja poisti jäähensä siitä. Ja Kaukosen podcastissa oli siitä, että sä aluksi et pärjännyt niin kuin kauhean hyvin. Että siellä oli jotakin sellaisia... Niin kuin vähän huonompia sijoja, että ei niin kuin heti se menestys tullut heti, että mihin vaiheessa rupesi niin kuin pölkky juoksemaan sitten? No, niin. Ja kelkan käänti. No en mä siis, se 12 oli sillä E46, mikä oli aivan kauhistus. Se oli meidän oma tekemiä kääntyvyyspalikoita sun muita, se oli aika hirveä ajaa. Olisiko kannattanut tilata Temusta ennemmin? Ei, siihen aikaan ei Temusta ei ollut tietoa, mutta joo, en mä muista nyt minkä värinen se, olisiko se ollut pronssi silloin, että niin, millä lailla se nyt ajattelee sitten, ehkä mä ajattelen kumminkin enemmän, että se oli se E30 aika oli vähän. No se oli reeniaikaa silloin, reenasit. Niin ja siis eihän se nyt voi olettaakaan, niin kuin, niin. Että kun sä vaikka kova tahto ja pyrky on niin kuin podiumilla joka kisas ja näin, mutta niin kyllähän siinä on omat ponnistuksensa ja kun aloittaa jutut. Joo. Oh. Niin se on. Ei tule helpolla aina. Ei ja sitten kun on niin kuin joka vuosi tässä on ollut,
niin kuin kovia vastustajia, niin kuin mullakin on ollut aina vähän niin kuin, mitenkä sen sanoisi, niin kuin aina, siis on totta kai en väheksy, enkä mitään sitä tarkoita, mutta niin kuin, mulle on aina löytynyt joku semmoinen niin kuin arkkivihollinen. Niin. Joo. Että on ollut niin kuin Snellmanin Tommia siihen aikoihin ja sitten oli Yli Knuuttilaa ja sitten Koskinen ja Juhaa. Siinä tulit ja tota niin on Late ja tota nyt viimeisimpänä Jylhä ja kyllä niinku aina on niinku aina löytynyt. Niin vaikka siellä on tosi niitä muitakin, mutta aina niinku tiettyjen kanssa on ollut niinku se tosi tiukkaa niin, taistelua ja sellaista niinku vähän jotenkin erimoista se kuin ehkä muiden kanssa, mutta ehkä se on tulee just siitä. Vähän siinä kuitenkin, että löytyy sieltä joku sellainen, totta mitä kai on. Se kehittää ittiäkin sitten ja puskee eteenpäin sitä. Niin kuin. Joo, totta kai se on myös sitä, että eihän se, niin kuin en mä usko, että se olisi niin kivaa ja sellaista, jos niin kuin menisit vaan ja voittaisit joka kisan ihan pystyyn. Niin kuin 6-0. Kyllä, totta, se on se suola, mikä sieltä tulee. Elikkä sä oot löytänyt vähän niin kuin sellaiset. No joo, totta kai se olisi niin kiva aina, niin kuin, tai en mä tiedä, olisiko se aina kiva ajaa niin kuin voitosta voittohon. Sitten niin, että sä voittaisit joku kisan pystyyn. Tuosta ehkä vähän käytiin läpi, että ei välttämättä, että se on niin kuin, sä oot aina löytänyt vähän niin kuin sen sparraajan sieltä. Kyllä. Suomestakin. Ulkomailta löytyy varmasti sitten niitä sparraajia, sit on joskus videota kattonutkin, niin oot todennut, että aina jonkun maahan mestari tulee vastaan, kun sitähän se on, sinne on kerätty ne periaatteessa D-backiin, ne kaikista parhaimmat aina. Joo, siellä se on vähän pomppusempaa vielä kuin täällä, mutta se tie yleensä mutta tota, niin kyllähän tänä päivänä, niin kuin, ja kun tulee paljon uusia, niin kyllä se niin kuin, uskoisin, että jos jatkaisin vaikka nyt SM-sarjaa, ja oletetaan vaikka nyt, että mä ajaisin ensi kautena, en toki aja voin sanoa tässä SM:ää. Mutta tota, jos ajaisin ja oletetaan vaikka, että Jylhä ei ajaisi, niin mä uskon, että sieltä, joko sieltä mitä oli, tai sitten tulee niin sanotusta puskista joku, niin mä uskon, että taas olisi joku minkä kanssa saa punnertaa. Se on aina, näin se on. Historiaa perustuen, kun katsoo, niin sieltä aina joku nousu on sellainen, joka ottaa sen stepin siihen. Kyllä. Se on kyllä. Onko se ollut jo silloin, kun sä ajot justiin, ajatellaan niin kuin sitä 12-14 vuosia, niin oliko silloin jo sellaisia ns. Niin kuin arkkivihollisia, että se oli aina siellä se, joka pitää tuota niin päihittää, ja nousiko silloin, huomasitko, että aina nousi joku uusi sinne keimiihin mukaan, kuka haastoo sua niin kuin todella? No oli silloinkin tota niin vitsi, kun tässä nyt taas muistaa ja tietää, mutta olihan silloin Haanpäätä ja Kosusen Harri on muuten niin kuin, minkä nyt ykkösenä voisin nostaa taas kyllä, siihen kyllä. Mikä oli se mun tuota niin sanotusti mun esteenä isoiten. Joo. Niin Kosunen oli kyllä siihen aikaan. Että joka vuosi sieltä vaan löytyy sellainen, joo. Kyllä se on aina ei ole ilmaisia, ei ole tullut. Ei sillä sanoit, vaan. Sanoit, että sä SM-sarjaa ajaa enää, niin keskitytkö sä nyt sitten niin kuin tulevana kautena niin kuin täysfokus on niin kuin D-mekkiin? Vai mikä se oli meininki, kun sanoit, että sä SM-sarjaa lähdet kiertämään? Niin. Onko nyt näin? Näin tosiaan. No. Joo. Niin vähän tuumaa, että. Joo, kun tietyistä jutuista ei saa vielä niin kuin mainostaa, mutta tota, niin ajan jotain muuta kuin SM. Mahdollisesti Euroopassa. Niin joo, kun tehdään, että saa kertoa. Niin kuin, joo, aivan, kyllä. Mä aivan. Muistan, kun mä oon kattonut, kato. Jota YouTube-videoita, noilta moottoriurheilutubettajilta, niin nehän ei kato saa kertoa, että mitä ne. No sehän on ihan auki sitten. Se on täysin auki, että tota niin. Perhana, ei ole mitään. Se King of Europe mua on aina kiinnostanut, että jos sitä lähtisi koittaa. Katsotaan. Mikäs se on sitten? Ah niin. En mä tiedä. Sä lähtiä sitä, joo.
Se on riftingisarja tuolla. Kyllä. Ulkomailla. Pyörii tuo, Espanjaskin on niitä kisoja. Se voi aina niitä vuoristokisojakin niitä. Ne on ollut aika mielenkiintoisia, joskus tuli seurattua. Ja jo silloin, joskus aikoinaan stadionin, ja jo niinku stadionin ulkopuolella oli joku kilpailuja, mitä ne kiersi stadionin ulkopuolelta. Sitä oli itse nuorempana seurattua paljon King of Europea kyllä. Siellä oli silloin moninäköistä heittä kyllä. Mikä me jäätiin? Niin, se King of Europea, onko sitä niinku ajattu tänäkin vuonna sitten? Kyllä, joka vuosi käsittääkseni. Mä en ole niin aktiivisesti sitä nyt seurannut tähän mennessä. No kun se voitti ja en mä ainakaan edes kuullut ikään tuolla sitä. Se on aika kirjavaa sakkia mun mielestä, jotka siellä ajaa. Eikö Reinhardtkin jos vähän siellä ajellut kanssa? Onhan sekin on se jonkun kisa, mutta ei siellä oikein, niin kuin, jos sä luet, on tullut eteen niitä kisalistoja, ketä ajaa, niin on semmosia kisoja, ettei niinku, ei sano mikään nimi mitään. Että. Joo. Se on sellainen sisäinen sarja. Se on vähän niinku oma sarjansa niinku Euroopassa. No sitten. Kierretään tuo. Mä en tiedä, mihinkä se oikein painottuu. Onko se niinku sitten siellä Espanjan nurkilla ja sieltä sitten se on vähän niinku enemmän sinne niin lämpöisempää hommaa sitten. Se, joo. Kallo siellä vetää sarja. El Kallo painaa. Voittaa joo. Joka kisan pystyy. Ihan pystyy. Se taso on. Ei mitään Kallolta pois kuitenkaan. Elka Allon kanssa oltiin siellä niin siellä. Nyt tulee kova se. Siellä mikä se on tuo. Frozen ringillä ja Elka Allo laittiin vetämään moottorikelkoilla sinne free nousi. Kato niillä pitkät telasilla. Niinku syvään lumeen. Niin syvään lumeen, niin pätkäisi perhana puuhun kaveri. Ne oli huutanut kato silleen, tiedätkö jotakin, että no, niin se oli kuullut go, ja sitten kato, tauki siitä ja pätkäisi puuhun siinä. Totesi vain mullekin siinä, kun oltiin kattelemassa, että on pirun kylmää. Mä ajattelin, että varmaan on, kun pätkäyttänyt kelekalla puuhun siellä. Mä tykkään, Kallo on hyvä asenne, go, ja sitten kato luukku auki, se ei kato kysele yhtään. Oi saa. Joo. Hienoja persoonia. Minkälaista on olla niinku suomalaisena, jos puhutaan DMX, niin minkälaista on ollut suomalaisena DMX? Minkälainen fiilis noissa ulkomaan kisoissa? Siellä on kuitenkin ulkolaisia fania ja ihan eri asiaa kuin SM-sarja. Joo, siis silloin aiempina vuosina, kun no jos on DMX:stä tai DMX:stä. Puhutaan itse asiassa niin, että kun sä oot ajanut kumminkin NS-DMX:iä ennen kuin DMX oli DMX, eli sitä All-Starsia, niin oliko siellä erilainen fiilinki vai onko se nyt tullut DMX:n myötä vasta tuo NS-hypetys ja suomalaiset on kumminkin aika... Joo, olihan se niin kuin oma aikaansa sekin. 15, 16, 17 oli All-Starsia, kun mä ajoin. Tai oikeastaan 15 ja 16 oli All Starsia ja sitten 17 vuonna oli niin kuin se oli Drift GP nimellä. Mutta ainoana suomalaisena siellä ja niin ei se niin kuin nythän se on niin kuin nyt se on vähän lähemmäs kun nyt lähdet DMX:iin, niin se ei ole, silloin se oli vähän niin kuin mitenkä se voisi sanoa. Vähän sellaista paljon vieraampaa. Totta kai muutenkin nyt, kun on useamman vuoden kiertänyt ulkomailla, mutta nyt kun meet tonne tänä päivänä, Suomi-faneja on sitten melkein missä vaan ajetaan, niin aika paljonkin. Joo. Ja sitten tietysti, kun siellä on nämä muutkin, joo, niin kuin useampi muukin suomalainen, niin, se ei ole niin enää. Siinä ei ole niin sanotusti uutuuden viehätystä. Ehkä niin kuin tavallaan siellä on paljon tutumpaa, kun sinne menee. Että. On totta kai, joo. Et silloin just All Starsin aikana niin se oli paljon jännempää niin sanotusti. Joo. Sellaista seikkailua. Mm. Onko mitään hyviä tarinoita sieltä ulkomaan reissulta? Mitään sellaista, mikä on jäänyt mieleen? Että. Siis on varmasti, mutta kun mä oon aina huono, kun kysytään niin kuin näin yhtäkkiä, niin nyt muistelemaan nyt mitään, ainakaan sellaista, mitä tähän voi mitä sanoa. Voi julkaisukelle pitää? Mielestäni sellaista, mitä ei voi julkaista. Pätkäästään siihen, tämä pitempi piippi siihen kohtaan. No mä tuumaalen tässä taustalla, jos mulla tulee. Joo, sä voit tuumaalla, joo. Mä voin kysyä tuossa lopulla sitten, varmaan muistankin. Kyllä. Mikä on sparrannut siihen, että sä oot ottanut kumminkin monta mitalia niin kuin tuosta SM:stä ja useamman niitä kultamitalia, niin mikä sparraa vieläkin ajamaan? No kyllä tämä nyt niin kuin edelleen
edelleen, kun tämä on niin kuin mukavaa. Mukavaa ja tota, niin ei ole parempaa tekemistä tullut eteen. Kaikki on pois kotiolot kuin mihin. No tämä on aina kotiolot voittaa. Mutta ei, onhan tämä niinku, on se, ja sitten just kun tämä niinku, ei pelkästään se ajaminen, vaan niinku räppääminen ja touhaaminen tässä näiden vehkeiden kanssa. Niin. Ja porukalla mennään kumminkin koko ajan. Kyllä, kyllä. Ei niinku yksikään mitallisti ei olisi mitallisti, jos yksinkin tuolla ajelisi. Mm. Ei. Et se on fakta. Joo. Mikä on ollut, jos ajatellaan, niin kun, jokainen on totta kai niin kun ollut haastava niin kun mitallista, aina kun ajetaan niin kuin sarjan mitaliista, niin ikään mikään mitali ei tule helpolla, mutta onko mikä sellainen vuosi, kun on oikein raakasti tihkaassu? Että hommasta ei ole tullut yhtään mitään. Niin kuin tekniikan kanssa tai ollut jotakin muuta tuota, niin sun elämässä sellaista, mikä on niin kuin tuonut vaikeuksia siihen hommaan? No ei, mulla nyt tuu mieleen nyt mitään niinku kokonaista kautta nyt ainakaan niinku mikä nyt olisi oikein niinku sellainen taistelu ja niinku semmoinen voitto. Että tota niin aika tasaisesti koneet on hajonnut silloin tällöin ja tota niin. Kysytään niin päin, että mikä on merkittävin voitto? Mitä sä pidät sitä? Mikä sulla niin kuin, mihinkä on ollut se parahin? Mikä on ollut se kovin palkinto ja ykkös niin kuin mikä tuo ensimmäisenä mieleen, kun ajatellaan, että joku... Ja ei saa sanoa, että se on se ensimmäinen. No ei, niin, että onko siinä ollut joku, mitä sä pidät itse niin kuin kovana saavutuksena? Niin kuin SM-mitalleista. Niin, tai nyt voit heittää ihan mitä vain. No ehkä se nyt on se 17 vuosi... Joo, en sillä lailla ole, vaikka nyt tuli se Drift GP-mestaruus silloin, niin no se oli se vuosi, kun Diini ei ajanut sitä ja tota, se 16 vuosi oltiin hopeella, kun Diini ajoi ja tota, niin, olihan siellä nyt toki niin kuin Vasiliuskas ja Oksneva ja ketä näitä nyt, olihan siellä niin kuin sitä, mutta ei, jotenkin tota, niin, jos nyt on, puhutaan Mastersista, että siellä on se 40-50 kuskia. Joo. Ja sitten jos siellä on 30 nyt semmoista, niin kuin, kuka vaan voi olla top 8 tai jopa top 4 niistä 30. Joo. Niin silloin All Stars-aikaan se kuka vaan voi olla on ehkä 10. Niin kyllä, joo. Että niin kuin siinä mielin, niin joo, kyllä ei se nyt itsestään tullut tietenkään. Sekä se mestaruus, mutta tota niin, ei ollut niin paljon tota niin hanttiin laittajia. Joo, silloin. Silloin että tota niin mut kyllä se oli hieno Hungaroringilla tota pyttyä sitten nostaa sen kauden päätteeksi ja tota niin sitten tuli myös se toinen SM-kulta Kemoras. Jonka jälkeen tota, olisiko se ollut niin, että top 8 pääsen etenemään, niin Suomen mestaruuskin tulee. Ja mun mielestä mulla top 8 toisen veron päätteeksi tyyliin viimeisessä mutkassa tai maaliviivalla posahti S50, mutta se riitti sitten kumminkin, että pääsin siitä ja tuli niin kuin se Suomen mestaruuskin sitten. Niin. Samana vuonna oli niinku kummakin. Niin, se on niinku hattutempputyylinen juttu kyllä. Siinä. No se on kyllä, joo. No se on kyllä varmasti. Se ihan varmasti on mieleenpainuva juttu ollut silloin. Kahdesta sarjasta pytyt siitä. Joo. Kyllä. Tota niin, jos puhutaan vähän niinku mentaalipuolesta, niin miten sä niinku näet tällaiset kuskit, jolla on niinku tällaisia mentaalivalmentajia ja tällaista, niin miten sä näet sitä hommaa? Onko ikään ajatellut tehdä hommia? Sanotaanko näin, että tota... Onko se itse mentaalisesti koittanut mennä kenenkään pään sisälle? Yritätkö sä itse jotenkin oma joskus sulle? Kerro vaan hyvin tuloa. Ei mä joskus, tota, koska meillä oli nyt se kamppailukausi. 2-2. Joo. Kyllä siinä on voinut lineupissa tulla ties mitä sullekin sanottua ja yritettyä vähän tuota, niin laittaa ajatusta muualle, mutta tota,
Mä en ole aiemmin tota, mentaalipuolta on sitäkin pitänyt huuhaa juttuna. Okei, okay, joo. Elikkä mulla on ollut kyllä aiemmin se niinku, että asia on näin, että kun minä laitan kypärän päähän ja nyt soi puhelin. Mm, kyllä, saa soidakin. Se on Grisse. Ei, poika. Mutta siis niin, mulla on ollut aiemmin se, että kun vaikka jos nyt oletetaan, että mulla olisi nyt vaikka jotakin murheita kotona tai, niin. Tai mitä nyt tahansa, niin mulla on ollut aina ennen se, että kun mä otan kypärän päähän, niin ne unohtuu ja se ei vaikuta siihen mun suoritukseen. Mutta kyllä mä oon niin kuin monessa muuskin asiassa, ehkä vähän jopa tossa Simu-asiassakin ja jossain vielä muuskin, mutta niin ajatukset muuttuu ja sitä niin Krissakin aina sanoo, että vanhenee ja tietää tai niin kuin saa enemmän tietoa asioista, niin vähän viisastuu. Ja mä oon itse huomannut kyllä sen niin kuin mun ajamisessakin nyt niin kuin lähivuosina, että kyllä se niin kuin munkin pääkoppaan vaikuttaa. Että ei se, jos kaikki muut on kunnossa ja ei ole mitään kränää tai niin kuin näin. Niin kyllä se vaikuttaa siihen suorittamiseenkin jonkin verran. Joo. Onko se muutenkin tässä niin kuin riftingissä tai ihan muussa autourheilussa, näetkö se sen niin, että silloin kun sä pystyt pitämään vähän niin kuin silmät auki niin kuin joka paikkahan ja niin miettiä niitä asioita, mihin sä pystyt niin kuin kehittämään sitä sun hommaa. Oli se vähän niin kuin ihan mikä osa-alue vaan, niin se on niin kuin se jutun juoni, että sä pystyt menestyä niin kuin pitkällä aikavälillä. Tai niin kuin menestyä niin kuin usiana vuotena ja niin kuin sillä lailla niin kuin pitkäkestoisesti. Oli kyllä nyt niin pitkä kysymys, että Saiko yhtään kiinni? No, en saanut kiinni. Että esimerkiksi rupeat niinku ajattelemaan niitä sun omia periaatteita, miten sä oot tehnyt. Että voisiko niitä lähteä jotenkin niinku muuttamaan ja sillä saada jotakin pontta siihen omaan tekemiseen? Joo, siis mähän oon aika jääräpää yleensä. Ja fysiikan lakiakin kumoan tarvittaessa. Kyllä, että Ei huonosti. Mutta Kristiina justiin, niin se on ehkä saanut muhun sellaista pehmeyttä tai niin kuin vähän niin kuin ajattelemaan, että voisiko se ollakin näin, että ei aina olisi se oma. Onko se sun mentaalivalmentaja ollut vähän niin kuin nyt? Onko se sen verran niin kuin sellainen jalomielisempi? Että joo, siis joo. Se on jalomielinen ja mä oon ahdasmielinen. Joo. Joo. Mä oon kuullut tästä. Joo. Mutta joo, jos kyllä voisi jopa sanoa, että se on mun mentaalivalmentaja myös. Joo. No silloinhan se on, kyllä kuulostaa hyvältä kyllä, että siinä kyllä, se on ihaltavaa ehkä nähdä, sillä on se asia. Vähän saa sitä reunahan pehmeyttä siihen. Kyllä sitä vähän pitää murtaa sitä reunaa. Joo. Kyllä. Ja no ehkä toskin on vähän niin kuin siihen mun kysymykseen vähän niin kuin vastausta, että sähän niin kuin, ajatellaan esimerkiksi moottoria, millä sä nyt oot ajanut niin kuin monta vuotta, että kyllä sä niin kuin lähdet kehittämään sitä sun hommaa ja niin kuin mietit sellaisia out of the box juttuja ja meet ehkä niin kuin tavallaan sun mukavuusalueelta ja kokeilet jotain uusia juttuja, niin kyllä se ehkä on kumminkin ollut niin kuin näinä vuosina se, millä sä oot menestynyt. Joo, siis mullahan on ollut niin kuin aika sama resepti niin kuin sen puolesta kaikki nämä vuodet. Ja on just näin kuin sanoitkin, että se on ollut osa sitä. Nyt tulee muuttumaan ensi kaudelle tämä resepti. Se kokataan uudestaan. Se kokataan uudestaan ja siellä on lusikoita, on kyllä laitettu soppahan. Ja mietitty justiin niitä uusia juttuja. Kyllä se mulla on niin kuin nyt myös se, että niin kuin paljon pitää saada myös uutta, koska nyt mä en koe, että mulla on nyt viime vuosina joo, tuli SM-mitalli. Enkä nyt sillä lailla niinku, mitenkä se nyt nätisti sanois. Väheksy tai niin. En sillä lailla, mutta enkä voi sanoa, etten pidä minään. Mutta kyllä se mun päätähtäin kumminkin on niinku ollut nyt, kun Euroopassa on ajettu, niin siellä. Ja siellä nyt ei oo
viime vuosina nyt ei ole niin kuin tullut merkittävää menestystä, niin mä haluan ensi kaudelle myös niin kuin tehdä uusia juttuja ja toivon mukaan ne on niin kuin auttaa siihen että kun puuttuu niitä niin sanottuja naksuja sieltä, joo, mitkä nyt sitten osittain riittää täällä, mutta ei siellä, niin pitää saada jotain uutta siihen tuttuun ja turvalliseen. Osaatko sä määritellä, mitkä vois niinku olla sun, jos ajatellaan vaikka tätä vuotta, kun sä oot ajanut D-mekkiä, niin mitkä on ollut niinku sellaisia sun kompastuskiviä siinä hommassa? Kompastuskiviä, no on niitä varmasti useampikin ja yksi on ehkä just toi mentaalihomma vähäsen, mikä on niinku vaikuttanut, sekin on vasta niinku ihan nyt, niinku tässä voisi sanoa jopa, että mä oon niinku ehkä itse avannut sille asialle vasta, mulla on yritetty sitä kyllä sanoa. On varmasti. Ja niin mä oon ehkä nyt tässä niinku tämän vuoden aikana vasta itse niin sanotusti avannut vähän luumuja sille asialle, että mutta en mä siis sinänsä, siis tiimi meillä toimii ja pääasiassa niin kuin auto on toiminut, että kyllä se niin kuin ranteessa on kehitettävää myös ja niissä niin kuin tietyissä asioissa siihen ajamiseen. Et en mä nyt ehkä näe, että nyt mitään niin kuin isoa kompastuskiveä on, mutta ehkä sellainen niin kuin useampi pienempi, mikä sitten komppaa siihen. Että plus sitten se, että siellä on niin järkyttävä se taso, että jos ei tarvitse paljon klikata, niin se vaikuttaa aika paljon. Se vaikuttaa tosi siis paljon, että ja kun se, niin kuin kaikki haluaa siellä pärjätä. Kyllä. Tietysti nyt no, niin kuin, niin. Missä vaan, mutta kun siellä on sitä sakkia niin paljon. Jos nyt lähdetään vielä vähän niin kuin pilkkomaan ennäs tuota asiaa, niin otetaan tuosta vaikka James Deanin niin kuin käsittelyyn, että minkä takia se on sellainen kuski, että se on ihan sama, meneekö se johonkin Omaniin tai D-mekkiin tai Formula Driftiin, niin miksi se pärjää niin hyvin ja suorittaminen on niin tasaista? Osaisitko se niin analysoida jotenkin sen ajamista? Se on aloittanut E30, kun Sierralla se on aloittanut E30. No mä uskon niin kuin tänäkin päivänä, no joo, nyt tietysti on Mustangia ja ties mitä Eurofighteria on ollut välissä ja näin, mutta onhan se niin kuin silloin alkuaikoina hinkannut sen Nissaninkin niin kuin monta vuotta niin kuin sillä ja speksannut sitä ja parantanut ja koko ajan niin kuin kehittänyt ja se on löytänyt siihen hyvät systeemit siihen niin kuin autoon. Totta kai sitten se, kun se ajaa sitä simulaattoria. Mm. Siitä on varmasti sille on jotain hyötyjä. Ja sitten kyllähän se nyt se tekee niin sanotusti työkseen, että niin kuin ajaa sillä oikealla autolla ihan perkeleen paljon. Joo. Et kyllä mä sanon niin kuin isoimpana asiana sen menestykseen sen, että toistot. Se ajaa niin paljon oikealla. Ei se meidän vuokraan autoja niin maanantai-aamuna tai mitään muuta vastaavaa, että niin ajaa niin paljon. Joo. Ajokausi on vähän pitempi. On. Ajokausi on pitempi ja sitten kun justiin kun käytännössä ympäri vuoden kyllä. Käy jossain, missä pystyy ajaan, niin ajaa. Et kyllä se on ihan varmasti se isoin juttu. Niin on. Aika hyvä. On. Hyvä niin kuin. Joo, tätä Pohjolasta kun lähtee niin kuin tuonne maailmalle, niin meillähän se ajokausi on niin kuin aika suppea. Meidänkin pitäisi, jos haluttaisiin, niin meidänhän pitäisi kulkea jossain, tai teidän niin kuin pitäisi kulkea jossain Espanjassa korkeapaikan leirillä ajamassa niin kuin riftingiä, jos pääsisi niin kuin samaan. Tai sitten mennä matkustaa sinne, mihin on sulaa niin, vielä. Kyllä. Kyllähän näillä nyt on siinä kohtaa niin kuin pikku steppi, että ne pystyy tekemään sitä itse konkreettista tekemistä. Mutta käytetään säkin vähän kuin jäällä päristelmässä. Miten sä sitten vertaat sitä, että onko se hyvä reeniä käydä jäällä ajelemassa niin kuin tällaisilla vehkeillä? Onko se sama asia? Joo, mullahan on jäärata-auto ja sillä muutaman kerran talvella ajoin ja no en mä oikein. Pitäisikö sitä käydä niin paljon ajamassa, se on kuitenkin kaikki sitten tästä pois, niin kuin tämän tekemisestä ja näistä projektiista, että
että sitä oikeasti saisi sitä konkreettista hyötyä, että joo, nyt on ajettu talven, saisi sanoa, että nyt on ajettu talvella niin paljon, että nyt tuloa. Joo, ja kun mä en oikein osaa, niin kuin, eihän siitä nyt haittaa. Niin, varmaan ei. Mutta en mä oikein tiedä, nyt jos tota mun, tuo oli nyt eka kausi oikeastansa, tai eka talvi, kun mulla oli se jääauto, ja tota, me tehtiin oma rata, ja se tehtiin liian pieneksi. Okei. Okay. Ja tota, se ei niinku, siellä ajettiin muutama kerta ja se ei päässyt oikein oikeuksiinsa. Se oli sellaista höntsäälyä silloin. Niin sellaista, se oli liian tota niin se oli liian pieni se rata, et ei siinä päässyt oikein niinku pari ajoakaan niinku. Okei. Se ei ollut hyvä siihen, että oikeastaan yhden kerran tuolla Tastulan radalla käytiin sitten ajas, missä oli niinku kunnon rata ja hyvät paanat ja niinku se jäi oikeastaan siihen yhteen päivään. Voisi sanoa, että kyllä jos niinku, ja nyt kyllä ajatuksena onkin ensi talvena, että pääsis useammin ajaan, niin kyllä se varsinkin kun on sitten se toinenkin siinä ajamassa. Kyllä. Niin koska siinä kumminkin sillä piikkipyörällä se on ihan järkyttävä se pito. Et kyllä varmasti siitä jotain hyötyä ja sitä tatsia, puolenvaihto ajotuksia ja tällaisia. Siihen varmasti on niinku apuja siitä. Joo. Sitähän on justiin treenannut, esimerkiksi Pauli on treenannut simulaattorissa pelkkää puolenvaihdon ajoittamista, niin sitä pystyy samalla lailla tehdä kyllä jäälläkin autolla. Niin. Ihan vähän niinku samanmoista treeniä se on. Hakoo niitä ongelmakohtia niiden treenaamista. Joo, ja taas ehkä itsellä justiin niinku kumminkin oli, että tänä vuonna niinku ajoin ensimmäistä kertaa driftingiautolla, mutta taas sitten mullakin on ollut kumminkin niinku monta talvia, sellainen E46, missä on piikkipyörät edessä nastarien kanssa takana, ja silloin sitten pikkuisen paljon niinku pöllälty, että ja ajettu niin, että on monta autua, ja niinku sillain niinku mä ainakin koen, että on siitä varmasti niinku hyötyä. Joku joskus sanoo, että kaikki ajaminen tekeminen kaikki ajaminen on hyödyllistä. Joo. Mikä auttaa enemmän ja mikä vähemmän, niin sitten kaikilla on vähän omaa. Sillanpää Juhan sanoi, että vaikka sä kiertit sillä etuvetoisella pahilla rinkiä sun pihas, niin sä opit kumminkin siitä jotain. Joo. Joo. Kyllä. Minä mun puhelin. Mulla oli siellä sellaisia asioita, mitä voitaisiin vielä pikkusen tässä avata. Aika hyvin ollaan kyllä tultu tässä niin kuin kaikenlaista. Niin, siitä verkkokauppahommasta, että sä nyt oot hiljaa vasta ruvennut niin kuin myymään mertsiä ja tällaista, niin miten sun verkkokauppahommat? Niin, no hiljaa. No siis meillä on ollut varikolla tähän mennessä nyt oikeastaan joka vuosi jotain hyvin vähän. Et ei niin kuin tänäkään vuonna yksi satsi otettiin ja ne myytiin ja siitä, että onhan se ollut niin kuin lasten kengissä niin sanotusti se homma, mutta joo, nyt tulee niin sanotusti, ei, no oma ja oma, mutta siis verkkokauppaan tulee nyt tekstiilimyynti.fi kautta sellainen, kyllä. Eli Klementin Mikan kautta, ja tämähän on ihan uusi juttu, mitä niin rupeaa nyt tulemahan, että esimerkiksi sulla on driftingitiimi ja sä haluat tuotteita ja se on aika kova homma, jos sä haluat niinku ruveta myymään tuotteita, sun pitää suunnitella ne ja tilata ne ja ajatella siihen, että paljonko sä nyt tarvitset niitä tuotteita ja sitten tehdä verkkokauppa ja perustaa ehkä joku firma niinku sille ja näin, niin nythän on tosiaan tekstiilimyynniltä niin, että sä voit tilata palveluna sen, että he tekee sulle verkkokaupan, suunnittelee sun haluamat tuotteet sinne ja hoitaa niinku sen koko myynnin ja sulle vaan tulee rahat sitten niistä tuotteista. Joo, siis sehän on niin kuin, uskon, että toi konsepti tulee niin kuin olemaan aika hyvä. Ja onhan se niin kuin, nyt, kuka nyt minä joo ja kuka tahansa sinne, niin kuin, kenen kauppoja siellä sitten on, mutta niin kuin meidän se, että meidän muun muassa niin kuin A-Access tulee varmaan menemään niin kuin todennäköisesti sen kautta. Joo. Koska siinä on kauhea homma, että sä lähetät ne ja huolehdit joka jutun. Niin ja sitten sä joudut sitoa siihen niin kuin rahaa aika paljon. Joo. Ja sitten niin kuin, tässä niin kuin, nyt on taas se aika, kun pitää kiitostauluja lähetellä. Sekin on niin vaikeaa laittaa sinne kirjekuoreen ja ajatus mennä postiin, niin kyllä. Ärsyttää. Ymmärrän. Niin sitten jos ajattelis vielä, että mulla olisi tuossa paitapinot ja
Ei, siksi sitä ei ollutkaan. Joo, että nyt se tulee sinne ja mulle tulee siihen niinku oma, miksikästä mä en ole yhtään nörtti. Joo. Onko se niinku netti-demaini, miksikä, sitä sanotaan, sitä niinku oma osoite. Joo, Poveret, se tulee todennäköisesti olemaan poveretdriftteam.com. Joo. Mut joo, se hyppää sinne niinku tekstiilipyynnin sinne. Joo, niin. Mut joo, tosiaan sinne tulee nyt, se aukeaa todennäköisesti marraskuun lopulla. Niin tulee vähän pipoa ja paitaa ja kolitsi, upparia tällaista. No niin, menkää sinne ihmiset katsomaan ja ostamaan. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Kuun lopussa. Joo. Ja Lemmettihan tulee meille vieraaksi, sä ette jos varmaan sitä tiennyt, niin... Vai sitä tiennyt. Joo, itse joulukuilla pitäisi tulla jakso. Hyvä, joo. Että sellaista. Mihkäs me nyt mentääs? Aika paljonhan käytä sellaisia asioita läpi, mitä tässä nyt ei ole edes niinku suunniteltu. Oliko ihmiset lähettänyt mitään kysymyksiä? Ihmisethän on lähettänyt kuule kysymyksiä. Tuli mieleen, että joo, nyt olisi varmaan hyviä kysymyksiä. Katsotaan kuule vähän täältä niin. Isotuisko Heikki on kysynyt täältä, että mihin Juha käy parturissa? Parturissa? Mä käyn S-Hairissa tuossa Seinäjoella. S-Hide. Onko se niinku tällaiselle S50? No, joo, niin kuin sanoit. Niin. Pitääkö munkin mennä sinne sitten? No ehkä. Vai rupiako, laitetaanko mulle suoraan niinku takatukka, sellainen niinku hiuksen pidennys. Joo, siellä on seinällä saat valita värin, niin löy teippaalo. Joo. Kyllä. Olisi mahtavaa kuulla Juhalta, miksi juuri S50 on hänen valinta, eikä esimerkiksi S54 tai vanha S38. Miksi et muuten aja S38:lla? Niinku. No siis tää mun S50 villitys, jos näin voi sanoa, niin se vaan ja ainoastaan lähti. Mä olin ihan nappula niin sanotusti silloin. Mä tiennyt niinku sillalla moottoreista ja niin kuin, että mikä nyt on kova ja näin, mutta silloin tosin kun mulle tuli se E36 Saarimaan Samulilta aikoinaan, niin siinä oli 3-litrainen toki, mutta oli niin kuin S50. Joo. Ja sehän sitten, kun se auto lähti eteenpäin, niin sitten mä otin sen koneen sieltä seuraavaan ja se jäi se kierre sieltä niin sanotusti, että tuohon S50. Ja totta kai nyt sitten vuosien aikana, kun kyllähän sen sillalla tuntee niin kuin ja tietää ja just välillä on vähän muutenkin, just tuossa aiemminkin ehkä jotain puhuttiin, mutta niin kuin kangistunut niihin kaavoihin, niin se on vaan jäänyt päälle. Joo. Ja, mutta onhan se pirun hieno moottori, niin siitä pääsee mihinkään. On aina hieno. Mikä naurattaa? Kumpi paree lempinimi, Pöntinen vai Pöytälaatikko? Kysyjä on J. Koskiniemi. En mä sano kukaan muu kuin sinä joskus mua Pöytälaatikko. Ei tämä mikään muu. Ei tämä ihan yleinen kysymys. 2022 ei varmasti mentaali peli tähän jotenkin. Ei varmasti. Voiko liittyä? Mennään Pöntiselle. Selvä. Kuka on jalomielisin ihminen, jonka Juha tuntee? Jaa, Kristina kyselle. Joo. Kato, hyvin tunne kyllä. No, meillä on nyt ollut tapetilla tämä jalomielisyys ja ahdasmielisyys. No, voi olla, että mulla on jotakin sellaista knoppitietoa. Ja mä oon ehkä nähnyt jonkun sellaisen videon pätkänkin, minkä Krisse ehkä soitti mulle viime viikolla ja laittoi sellaisen pienen videon pätkän, mistä te juttelitte. Niin kuin... Ai ja se on lähettänyt sulle, mä tiedän sen videon. Sä tiedät sen videon. Joo. Mutta pitäisikö jättää tähän niin kuin salaisuuksien vedon? Joo, kyllä se jätetään nyt. Jätetään. Mäkin näin se. Oi, tästä tulee muuten puhetta, kun mä pääsen. Niin mä tiedän jo. Kyllä. Voit suvata mun kommentissa. Mä kysyn, että mitä? Se on hyvä, kun ensi vuonna sitten, jos on taas mua vastasi, niin mä käytän sitten. Joo, totta kai. Kyllä. Aika paljon täällä on sitten kyselty sitä, että voitteko niinku Juhan kanssa speksata ton niinku meidän Ahveniston niinku ajamiset siitä. Että speksataan sinne... vaan. Speksataan Jaha. Vaan, joo. Miten, avaa se tää tilanne, miten se meni se homma? Se kun sä ryykäsit päälle vai? Niin, kyllä. Mä osuin. Puhutaan sit, että mä osuin suuhun, mä en ryykännyt sun päälle. Mutta... No niin, nyt tämä meni heti mielenkiin. Ottakaa saan kisa-asento ja vetäkää kypärä päähän.
Siis tilannehan meni näin, että sä ajoit mun päälle ja se oli siinä. Mutta tehän väitätte varmaan, että mä jarruttelin. Sä tulit hitaammin siihen klipille, miten sun aiemmis vedois. Mistä sä päättelit näin? Ihan siitä, kun sitä speksattiin, sitä sun aiempia vetoja, niin sä tulit siihen hitaammin. Tai mä siis en väitä sitä, että se on niinku täysin oli kokonaan sun vika. Mähän myös ajoin niinku tosi sisälle sen. Sulla oli väärä linja. Sulla oli just meni niin kuin mä menin Rintasen kanssa. Niin, koska sulla oli ihan se sama. Kyllä se oli mun virhe. Ja mä olin väärällä linjalla. Ja sitten se... Vitsi, kun tuossa mennessä se video, niin pystyisi selittämään paremmin. Siitäkin on taas aikaa, mutta En... Kyllä voisin varsinkin tässä jälkikäteen sanoa, jos näin olisi jotain. Jarrutella. Onko mulla ollut kulma vähän isompi, pikkusen, mikä on sitten totta kai se vähän voi syödä sitä vauhtia. Kyllä. Vähän myöhemmin verolle ehkä. Mutta kyllähän nämä niinku, tilanteet kans tulee, niinku, näähän tulee niin helvetin, niinku, tai siis tosi äkkiä ne aina, ne tilanteet. Tulee. Oliko se hyvä entry? Oliko ihan normaali entry, minkä sä ajoit silloin? Niin kuin sellainen perusentri, mitä sä olit vetänyt siihen koko päivän. Oliko se sellainen vai oliko se poikkeuksellisen pitkällä käsijarrulla oleva entri? Venyykö se vähän? Pitikö sun hakea jotain linjaa siinä? Mä en kyllä väittäisi tällaista. No. Kun sä kuitenkin sanoit jossain haastattelussa, että tämä auto ei ole tuntunut niin kauhean hyvältä niin kuin ei, tänä päivänä. Ei tuntunut sen jälkeen, kun menin ajan siihen seinään. kyllä, joo. Mutta siis se lähinnä miksei se ole tuntunut silloin, niin totta kai niin pyörän kulmat, kun siellä on pyöri saatana joka kulmasta sinne tänne, mutta en mä nyt ainakaan muistasi, että mitä, oliko siinä mun linjassa sitten jotain, että käsijarru, mitä sä puhut siitä? Niin mä heitin vähän niin, mä ajattelin, että aika pitkähän oli, siinä oli jarrualue. Otetaan nyt oikein tästä nyt, ei vedetä oikein pitkän kaavan kautta. Ei vedetä, eikä tästä Ei oteta, tästä otetaan ihan rotesti. Joo, tehdään niin, että ajetaan se uudestaan vaan nopeasti pois kuljeksimasta. Mutta ehkä siinä oli, niin kuin muistaakseni kuljettajakokouksessa sanottiin, että se klipillä pitäisi olla jo ns. Vähän niin kuin veto päällä. Et siinä oli tietty diesel zone alue, koska pitää olla veto päällä ja koska ei. Niin ehkä se oli vähän out of the ehkä rupesi olemaan jo niin kuin viimeisiä hetkiä, olisi ollut se veto päällä. Jos siinä olisi ollut vähän ehkä metrin ennemmin veto päällä, niin se olisi kerinyt vähän niin kuin tulla siihen imuhun. Et se vähän niin kuin toinen hyökkäsi odottaen se, että sulla oli ehkä pitkä käsijarru, jos mä niin kuin näin jäljissä päin. Jos se video olisi tossa, niin me katsottaa sitä ja voisin kysyä sen, että oliko vähän pitkällä se käsijarru. Sä voit todeta, että no nyt kun Juha itse asiassa kun sanot, nimenomaan, niin että nyt jos... Voisi. Vähän näin, että mutta vähän jos sä olisit tullut, sä etkä missannut sen ykkösklipin. Joo, kyllä. Sä olit liian sisällä. Jos sä olisit ollut oikealla linjalla, no problem. Me oltaisiin vedetty yhdessä sinne ylämäkeen. Kyllä, sekin on totta. Mutta... Ja sehän oli kumminkin aika pieni se osuma, koska sun linjahan ei juurikaan siinä niinku muuttunut, koska se oli kumminkin jo luukku auki siinä kohtaa. Siis se oli, se ei varmaan niinku sit myös mulla jälkikäteen se Rintasenkin kanssa, niinku moni niinku, että osuuko se. Niin. No osuu, että kyllä niinku... Niin, kyllä. Ja kyllä totta kai mä siellä hyttiin tiedän, että se osuu. Kyllä. Mut sit kun taas silloin, kun katsottiin sitä videolta, niin ei se niinku... Näytä. Se aivan niinku, että kävi siinä. Joo. Mutta niinku silti niinku pyörä meni taas näin. Niin, joo. Tarvittava määrä iskua tuli kuitenkin, että se lähti, joo. Ja taas sitten just niinku ensimmäistä kertaa on ajaa tuollaisessa kisassa, niin eihän mulla oo samanlaista silmää. Mä teen ne tulkinnat justiin sen mukaan, että mitä on spotteri mulle aikaisemmin kertonut, ja taas sitten vähän niin kuin niiden E30 ehdoilla, koska mun oli pakko sillä pikkusen niin kuin oikasta ja hakea se linja niin, että mä pystyisin... Vähän yliokrissiivisesti niin, ehkä. Niin, että mä pystyisin ajaa oikeasti niin kuin samaa matkaa sun kanssa. Joo, ja kyllä sulla varmaan tuli myös siinä niin kuin se, että nyt niin kuin 100% eri. Niin, kyllä. Joo, totta kai. Niin, niinhän se on. Siihen, ja faktahan se on. Niin kuin nyt useasti käy. Ja
Mut näin. Joo, eipä sitä. Tähän me päästiin. Videota toivottiin, mutta nyt ei saada sitä tähän näkymään screenille. Niin, mitä tuota verhoa. Kyllä. Mutta joo, pahoittelut siitä, kun osuu. Ei näitä sattuu. Ja en mä nyt siis sano, että siis totta kai pieniä juttujahan nyt tapahtuu. Ja tulee niin kuin. Tulee äkkiä. Niin. Mutta tosin niin en mä. Mä en oikein miettimällä mietin, niin kuin, että olisinko mä ikinä niin kuin kikkaillut. Mm-hmm. Niin kuin tahallisesti just jotain jarrutusta tai loivemmalla kulumalla, niin kuin, että mä yrittäisin niin kuin ärsyttää sitä seissaajaa siellä takana, niin en mä yleensä. Kyllä mä niin kuin lähtökohtaisesti keskityn ja yritän vetää sen 100-pinnasen lajitteluveron siihen. Että. Joo, kyllä. Enkä mä kyllä kokenut tässä, niin kuin, jos nyt tota lähtee miettimään, että mun olisi niin kuin Paulia vastaan tarvinnut lähteä. Ei, ei varmasti. Näin. Sä lähdit suorittamaan sitä sun omaa. Kumminkin E30. Vitsi, siinä oli muuten aika hyvä speksaus kyllä siinä legendaarisen Sahveniston livessä tästä. Sitä liveä nyt ei ole sattuneista syistä enää. Niin siinähän me justiin puhuttiin sitä E30, kun sä tulit pyörähtämään siinä Marikolla pelaamaan mun kanssa mentaalipeliä jo silloin perjantaina. Niin sä ette puhu nyt niinku kisalivestä. Niin, sä tulit pelaamaan sitä mentaalipeliä siihen. Joo, niin oli. Niin oli, en mä muistanutkaan. Joo. Joo, niin silloinhan me vähän speksattiin justiin sitä E30-juttua. Joo, Paulihan multa kysyi, että millä se voisi, että sehän edellispäivänä multa kysyi, että millä hän voittaisi niinku sut. Mä aina sanoin, että ainoastaan, että sä teet virheen. Että millään mulla ei ole mahdollisuutta voittaa, ja se oli niinku sellainen ehkä, se on niinku siinä kohtaa ollut. Mun ainut neuvo siihen. Kyllä. Ja totta kai. Ja virheitä tässä tehdään. Pitkälle matkalle, kyllä. Kyllä. Ajoithan seinähän, mä heitin TV-seinään. Mä sanoin, että yhtä lailla oli hengästynyt, kun sä olit varmaan siitä, että miksi ajot seinään, niin olin minäkin, koska ei sellaisia tuu virheitä enää, se oli niinku kaikki varma jo. Joo. Vaikka niin kuin mä huomasin ja tiesin, että rengas loppuu, mutta mä olisin pystynyt sen välttämään, mutta oliko maitti päällä? Maitti päällä, piikkipaikka tuli nyt ja mä huomasin, että ei, ajot sitten tohon noin justiin. Joo. Mä olin yhtä häkeltynyt siitä, kun sinäkin, kun sä nostelit käsiä kylähän sieltä, mikä homma tässä on. Mä olin yhtä tunnetiloa siinä kohtaa, kun mä katsoin, että nyt tullahan. Niin, se oli hauska. Mutta virheitä. Niin sattuu. Aika paljon ollaan oltu tässä jaksossa Ahvenistolla. Olette ollut. Käydään tästä vielä pari kysymystä vielä läpitte, niin lähdetään sitten eteenpäin. Miltä tuntuu aamulla herätä ja tajuta, ettei dirtis olekaan enää sun pohja-aika? Miikka Mäkelä on kysynyt. Miikka Mäkelä, nyt kun tätä päivää eletään, nyt on 11.10. marraskuuta ihan sama, niin olin tässä autoa väsäämässä ja vetäsin sitten tuohon just mitä säkin kokeilit. Mä kattelin, niin joo. Vetäsin pohjaa ja Miikkan kanssa tultiin aamulla tähän, niin kyllä se nyt sitten kun se ensin tunnin hinkkas yritti sitä pohjaa saada paremmaksi ja sitten tuli vähän tekee ja meni taas ja ei tullut, että tuo oli nyt vähän sellainen kysymys, että siellä aina vaan on mun pohja. Joo, ettei muuta tervetuloa vain. Joo, kyllä. Vaihdetaan EK-ta vaan välillä, toi rupeaa vähän kypsyttämään. Sitten viimeinen kyssäri tästä, että mikä on paras moottori drifting-auto? No mun mielestä toi moottoriasia on semmonen, että kukin nyt voi pitää parhaana moottorina, mitä itse haluaa, ja mä tykkään turbokutosista, Pemarin turbokutosista tykkään oikein paljonkin, mutta miksei joku muukin voisi, että kukin nyt valitsee, minkä se on nyt on asia kuin asia, niin vähän näitä mielipidekysymyksiä. Pidätkö sä sitä moottoria, kun moottori on kuitenkin vähän niin kuin työkaluna, että sä et välttämättä ole, että kunhan kori on BMW, niin se on homma ok sillä, mutta moottori on kuitenkin vähän niin kuin työkalu siinä hommassa. Joo, siis konepelli kiihän meidän on pakko ajaa muutenkin, ettei sulla esitellä sitä konetta sieltä ja
ei mua niin Pemarin koppaankaan mikään sido, että mä en ole jopa Mitsubishia aikoinaan miettinyt Evolutionia silloin, mutta tota niin, niin eikä välttämättä huono nykyään sopereokea. Mutta tota, en mä tiedä, Pemari on Pemari tietysti, että on siihen niin kuin, ja moottori voi olla Pemarin tai jonkun muunkin, että ei se nyt tuota niin poissuljettu tietysti joo, että voisi tulla joku muukin. Kyllä. Ei mitään, kiitos Juha, kun olit vieraana. Tämä oli hieno juttu hetki ja tästä tuli paljon varmasti sellaista uutta mielenkiintoista asiaa kyllä itse kullekin. Että kiitos. Kyllä tätä yritettiinkin jo varmaan vuosi sitten kysytään. Niin, joo. Mutta joo, oli kiva. Kiitos teille. Kiitos.